GM Tammenpää seuraava osoite on selvillä, nimittäin Edmonton Oilers tarvitsee pelastajaa. Connor McDavid ansaitsee Stanley Cupin, tämän hetken jääkiekon paras pelaaja, mut kannu ei näy missään. Mut ei hätää Edmonton, Tammenpää on täällä, tässä on tää franchisein säännöt. Mulla on 8 kautta aikaa voittaa McDavidille Stanley Cup, tai siihen asti kunnes McDavid lopettaa, jos ehtii lopettaa ennen sitä. Jos ei onnistu, mä vedän Benji-hypyn IRL:ssä, ei helvetti. Mä pelkään korkeita paikkoja, tois pahin painajainen. Mä saan tehdä tradeja vain trade-blogilta, eli mä saan tradea vaan pelaajiin, mistä muut jengit haluu nimenomaan luopua. Valmentajapudjettia ei saa ylittää, tää vaan pitää homman realistisena verrattuna muihin tietokoneisiin. Loukkaantumista päällä vaan playoffeissa, tää on aina franchiseissa. Ja ei heti sainattujen UFA-pelaajien treidaamista ennen deadlinea. Eli mä en saa sainaa vapaista pelaajista pelaajaa ja treidasta heti. Ja sehän on ihan kusetusta eikä sitä kukaan tee. Eikä mä etenkään tehnyt, mä nyt vaan laitan se selkeäksi säännöksi. Mitä luulette? Viimeiset 2 franchise-modeja Ottavan ja Anaheimin kanssa. GM Tammenpää epäonnistunut. Mutta miten käy Edmonton Oilersin ja Connor McDavidin kanssa? Tämän live-yhteistyökumppaneina toimii NC Esports, Logitech G, jonka kuulokkeet mä oon käyttänyt pitkään mun sisällössä. Mukana myös Power sekä Red Bull. Siellä se kaappi komeilee, kyllä tiedätte jo. Red Bull antaa Seabet. Mukana myös Hobby Promotion, jota kautta mun merchi pyörii. Mun merchi sekä kaikki Liven yhteistyökumppaneiden tarjoukset löydät Liven deskistä. Ai että, se on franchisea taas ja Edmonton Oilers. Yksi juttu jäi tossa sanomatta, mutta varmaan rivien välistä pystytte vähän lukee. Kun McDavid voittaa Stanley Cupin, mä voitan Edmontonin kanssa Stanley Cupin, niin tää franchise-mode loppuu. Eli tää voi olla 1 kautta, tai sitten tää voi olla se 8 kautta, ja mä hyppään Benny hyppyy tuolla ja sitten mä kuolen ja näin. Mutta joo, official Fran Ready V3 rosteriin mä käytän nyt kokoonpanojen jakamisesta. Mun on pakko näyttää tää teille, koska tää oli siis aivan käsittämätön. Mä en tiedä, eikö mä ennen nähnyt tätä, mutta tää oli paras rosteri, mitä mä oon ikin nähnyt, että kukaan on luonut tässä pelissä. Mun on pakko näyttää tää teille. Kattokaa kuinka paljon pelaajia tähän on luotu. Siis näitä on niin kuin, mä valehtelematta sanoisin, että prospekteja, aitoja prospekteja 15-20-vuotiaita, niin on täällä niinku miljoona. No miljoona. Miljoona ehkä vähän valehtelee, mut siis varmaan tuhansia. Siis oikeasti. Miten jollain on näin paljon aikaa ollut laittaa näitä? Täällä on siis jotain, mä kävin katsoa, että täällä on jotain Suomen B-junnuja. Varmaan joku voi katsoa liveä ja on sillä, että hei mä oon tuolla vitsi franchises joku niinku prospekti. Täällä on niinku aitoja prospekteja ihan sikana. Luon sika paljon enemmän mielenkiintoa tähän franchiseen. Kaikki mäkkennät, kaikki lupaukset seuraaville vuosille, mitä voitte kuvitella, on tossa rosterissa. Ihan sairas. Mutta sit mennään, eli GM Tammenpää hyppää Edmontoniin. Mitä mieltä? Hei, moro live-chatille. Mitä teille kuuluu? Täytyy sanoa, että Edmontonhan on paperilla yksi helpoimpia joukkueita. Sen takia tähän piti laittaa se kunnon panos. Kun pelataan Edmontonilla, ei voi laittaa mitään perus tabasco-shottia. Tässä pitää olla ihan kunnon panos niin meikällä. Ja koska Edmonton on vähän niin kuin helpoimmista joukkueista, sitten mä ajattelin, että mä laitan ton säännön, mitä mä oon miettinyt ennenkin, että voi vaihtaa pelaajia vaan vaihdettavien pelaajien listalta. Eli mä saan vaihtaa niin kuin muiden jengien pelaajia vaan silloin, kun ne haluaa niin kuin myydä pelaajia. Eikä silleen, että mä käyn hakemassa esim. Niin kuin puoliväkisin joku Connor Bedardin ilman, että vaikka Chicago haluaa luopua siitä. You know? Eli päävalmentaja muokkaa ketjuja pois päältä näköjään, ja sitten näähän mulla on samat aina. Näitä mä en lähde silleen muuttelemaan. Palkkakatto totta kai päällä, fantasiavaraus ei ole päällä. Tekoäly tekevät vaihdot on päällä, pelaaja-asenne päällä, ja se vaikuttaa aika hyvältä. Näin. Sitten säännöt ja asetukset. Siis täytyy sanoa, että noi kokoonpanot, toi on täyspäivä duuni. Siis toi on vienyt varmaan niin kuin, siis ihan, en tiedä edes, siis monta kuukautta. Ihan vähemmän. Loukkaantumista pois päältä, 20 minuutin erät. Tai no itse asiassa, laitaanko tähän franchiseen, kun mennään kattoon, niin ne erät on niin kuin ns. Realistisia. Eihän me mennä katsoa kuin jatkoaikia tuolla playoffeissa, niin ei sillä ole niin paljon merkitystä, mutta kuitenkin. Vaikeustahto aina vaikein mahdollinen joka kerta. Tilan kesto 10, mutta tämä tulee siis olemaan max 8 kautta, tai siihen asti kunnes McDavid saa Stanley Cupin. Muutenkin franchiseissa ehkä jatkossa, joka franchise tulee olemaan vähän erilainen, mutta mä oon huomannut, että 8 kautta on se ideaali. Kaikki nämä starat nykypäivältäkin niin aika lailla pysyy liigassa, ei ole niin paljon niin kuin no-nameja, ja sitten
Musta tuntuu, että 8 kautta on aika niinku ideaali siihen, että mihin asti franchise pysyy mielenkiintoisena ylipäätäänkin. Mutta kertokaa ihmeessä, mitä mieltä te olette. Palkkakatto päällä, vaihdon vaikeasta on vaikea. Aina mulla on ollut franchiseissa. Vaikka ei ole kannuja tullut, niin en mä rupea silti vaihtamaan, että vaikeustaso on pienemmällä. Ei se kannu tunnu samalta. Hyväksy muutto ei. Yes, näköeste. Vaikuttaa hyvältä, kykyjen etsijät. Molemmat, tekoäly määrittää molemmat kykyjen etsijät, toi kuulostaa mun mielestä aivan loistavalla. Sitten lisäasetukset täällä saattoi olla, mun mielestä oli vielä jotain muutakin jo. Päävalmentaja ei muokkaa ketjuja. Ilmoitus, kun NHL-pelaaja on toipunut totta kai loukkaantumisilta, tarvitaan playoffeihin. Tämä asetus määrittää, miten paljon tekoälyhallinnoja käyttää farmijoukkoja. No kyllä farmissa voi olla, farmi on ihan sama. Automaattisesti maalivahdit päälle, mutta sitten playoffeihin pois. Kaikki keskitaso, varausluokan laatu, simulaattori, moottori, kuinka paljon maaleja tulee. Mun mielestä on tullut, eikö se ole tullut aika realistisesti maaleja mun franchiseissa? Ei tarvii mitenkään lisää niin kuin maalimääriä tai mitään. Pidetään kaikki keskellä. Pudotuspelisarjan kesto, autenttinen, tasapelin runkosarjassa autenttinen, päävalmentaja erottaminen. Kyllä, ilmoittaakaa mulle, kun coachit lentää, se kuulostaa hyvältä. Puljujengi, just joo. Vaihtoilmoitukset voivat olla päällä, koskee vain tähtipelaajia sisältyviä ehdotuksia. Joo, vain tähdet. Mä haluan vain tähdiltä muista jengeistä noita trade-pyyntöjä. Eihän muuten se on vähän tylsää. Asennuskokoukset, kyllä, jäädyt pelipaidat. Kyllä. All right. Ollaanko me sit valmiita? Connor McDavid, Edmonton Oilers. Mitä tässä nyt odottaa sitten? Kuinka chatti? Nyt sanokaa heti. Mä menen katsoa ton meidän rosteri, voitte sanoa, kuinka monta kautta kestää, että mä saan Stanley Cupin Edmontonilla. Vai saanko mä ollenkaan? All right. Saanko mä ollenkaan? Toinen juttu, mitä mä tein, on laittaa ominaisuuksien vaikutus täyteen. Toi meinaa sitten, että paremmat pelaajat pelaa paremmin ja huonommat huonommin. Eli McDavidin ja joku jätekasa ero on vähän helpompi. Ja oikeasti siis joka kaudella voi voittaa Stanley Cupin. Tää ei ole mikään semmonen, että nyt lähdetään rakentamaan niinku alusta jotain rebuildia. Tässä on niinku aivan saman tien nyt joukkue kasassa. Eikö näin? Täällä on McDavid, täällä on Draisaitl, täällä on Nugent Hopkins Hyman. Tämähän on käytännössä. Tää näyttää jo Stanley Cup-rosterilta aika niin kuin saman tien. Eli meidän pitää rakentaa tähtien ympärille ja McDavidin ja Draisaitlin ympärille semmoinen hyvä tukiverkosto. Ja ehkä sitten, jos ei 3, 4, 5 vuoden jälkeen ole tullut kannua, niin me voidaan miettiä sitä Draisaitlin kaappaamista. Kannattaa pari vuoden välein laittaa korkea toi draftin laatu, kun muuta ei tule franchise-huippupelaajia juuri ollenkaan. Okei. No joo, mutta meillä on 8 kauden franchise ja sitten meillä on nyt tosiaan siis meillä on niinku tuhansia luotuja prospekteja tässä. Eli laatu kyllä pitäisi olla ihan ok. Pakistokin näyttää hyvältä ja Evan Bouchard, Ekholmi, Nurse, 86, Volmani. Hyvältä näyttää paperilla joukkue ja Jarri maalissa. Tässähän on se Edmontonin isoin ongelma. Tarvitaan maalivahti. Maalivahti tarvitaan Edmontoniin. Mä käytän nämä säännöt vielä nopeasti. Tässä on tämän franchisein säännöt, jos just tulitte paikalle. Voitte laittaa vaikka. Voitte lukea ne tuosta nopeasti, mutta käytännössä tärkeimmät on se, että jos mä en voita 8 kaudessa Stanley Cupia, niin mä hyppään belihypyyn. Ja tää franchise loppuu, kun McDavid nostaa kannua. Ja mä saan tehdä tradeja vaan vaihdettavien pelaajien listalta. Noniin, ja tässähän on Edmontonin tää vaikea. Eli tää jengi on lukossa. McDavid, no move clause. Draisaitl, no move clause. Hyman, no move clause. Hopkins, Nurse, Henrike. Ketään näistä ei voi vaihtaa. Henrikellä onneksi loppuu tämän vuoden jälkeen. Otetaan toi vähän piiloa tuo mun kamera tuolta. Edmonton on tarjollut näitä no move clauseja ihan törkeästi ja palkkakatto on 500 000. Eli tää jengi on niinku, tää on niin maksimiin nyt laitettu palkkakatosta ja sopimuksista kuin mahdollista. Eka juttu, mitä mä menen kysyä, on Nurselta, että haluatko se luopua tästä 9 millin diilistä, joka kestää vielä 2030 asti. Siis hyi helvettiin. Mitä siellä on Edmonton GM tehnyt? Niinku, nyt vähän niinku valoja sinne niin. Katsotaan meidän prospektit. Hovardi, eliitti pieni, 21-vuotias. Sitä voisi muuten ehkä nostaa 4. Katsotaan, Eikki, top 4 pakki. Ei ole mitään isoja prospekteja Edmontonissa. Kyllä Edmontonissa on menty aika all in. Kaikki eliittipelaajat niin on jo valmiiksi. Savo jo eliitti pieni, 21-vuotias. Siitä voi tulla jotain.
Mut joo, kyllä fakta on nyt se, että Darnell Nurse, niin nyt... nä la la la, nä la la la, hei, goodbye. Missä sä Nurse oot? Siinä sä oot. Ei, lähde tekemään mun joukkueesta. Please, lausekkeen vaihto. Me haluta, kukaan ei halua sua tälle. Haluatko luopua sun lausekkeesta? Minulla on lauseke, koska näin tulevaisuuteni olevan täällä. No se on harmi Nurse, että kukaan muu ei niinku näe sun tulevaisuutta täällä, paitsi sinä itse. Siis ei perkelee. Jos sä saat potkut. No, ei mitään. Nurse haluaa jäädä. Jos Nurse haluaa jäädä tänne, niin emme voida tehdä sille mitään, kun noi typerät oikeasti GM:t ei suostu. Tai kun vanhat typerät GM:t on tehnyt noita diilejä aikaisemmin. Alright. Ja sitten, mitä te tekisitte tälle joukkueelle? Mua kiinnostaa nyt apulais GM, chatin mielipide. Mitä mieltä te olette? Mitä tälle joukkueelle pitää tehdä? Hyvältähän tää näyttää. Tähän jollain tuurilla voi voittaa Stanley Cupin heti, mutta tää ei saa olla tuurista kiinni nyt. Tää pitää niinku laittaa naulaa. Mä en ole hyppäämässä mitään pelihyppyjä. Järri, Veskari nyt on selkeä. Mun mielestä Veskari on nyt se, mistä me lähdetään liikenteeseen. Ja tosiaan tässä franchiseissa me saadaan tehdä tradeja vaan vaihdettavien pelaajien listalta, niin kuin muista joukkueista. Pitää homma näin helposti jengissä, kun Edmonton on vähän vaikeampana, ja sitten samaan aikaan niin tosiaan ei voi pakottaa niitä treidejä. Kapane ykköseen kokeilemaan. Okei, pulju sisällä. Hei, nyt mä en kattonut kauhean tarkasti näitä tekojenkejä. Veskaria siis huutaa, eli ykkösmaalivahti, sitä tarvii. Nurse voisi erottaa joukkueesta kesällä. Ai, ostaa soppari ulos. No, sekin mahdollista, mutta Nurse on vielä 86. Eli en mä sitä soppari ulos osta. Varsinkaan ekalla kaudella. Ehkä myöhemmin voidaan miettiä sitten. Folkki. Yes. Kato isompia sopimuksia ja et kantsiko niistä jostain luopua. Kaikki isot sopimukset oli no movilla. Bouchardi oli ainoa, jolla ei ole no movia. Eli Bouchardi me voitais siirtää vapaasti. Hei, Jakub Dobes oli saatavilla. Mut miten on vaan täytealoittaja pieni potentiaali? Voi että. Ei ole tähän rosteriin laitettu Dobesin potentiaalia kuntoon. Vitsi, Dobes olisi hieno. Mutta vaan 81. Ehkä me voitais miettiä, hei Ingram, Jarri. Mä en luota kumpaankaan. Dobes voisi olla vaikka kakkosveskari. Täällä on muuten Lenni Hämeenaho saatavilla. 20-vuotias. Top 9 potentiaali. Sekä ei ole top 6 tässä. Dobeksen aura voittaa kannu. Jos olisi Dobes IRL:ssä, niin toihan olisi aivan niinku helppo. Silovsi. Desjardins. Tää tekee muuten vähän nopeamman kanssa näistä tradeista. Mun ei tarvii niinku väkisin. Mä näen suoraan niinku pelaajia, mihin mä voin tradeaa. Höfferi, hei. 25-vuotias, aloittava veskari. 196 senttinen. On iso ja peittävä. Se on aina maalissa hyvä, eikö niin? Höfferi on kyllä paras tähän asti. Kyllä mä Höfferiinkin luotan enemmän kuin Cherry, eikö niin? Eihän me Tristan Cherrynkaan voida voittaa Stanley Cupia. Hillillä oli Stanley Cup-kokemusta, mutta 6 millin diili vielä 6 vuotta. Niinku, oh my god. Buffalosta Levi. Levi oli vaan 79 kokonaisuus. Mä voin vielä tsekkaa sen. No niin, no se on eliitti pieni. Okei, no se voi kyllä kehittyäkin vielä. Noniin, okei, mutta tehdään... Joo, toi on muuten hyvä, mutta mä haluaisin molemmat veskarit uusiksi, niin tehdään näin, että mä otan ton Seatlesta, kun tuolta St. Louisista ton Höfferi. Kuinka paljon meidän pitää antaa Höfferistä? Höffer 3,4 milliä, se tienaakin vähemmän kuin toi Cherry. Cherry, aloittava maalivahti. Höffer on ollut siellä, hei, Binningtonin varjoissa, mutta ehkä me tarvitaan siellä nyt aloittavan veskarin paikkaa. 30 ottelua pelannut. 2 viime kautena, 90,5, 91,4. Ei tiedetä vielä, mitä simulaatiossa menee, niin Kyllä se parempi kuin Järri on. Katsotaan toi vaihtoarvo muuten. No aika tasa. Voisiko mennä suoraan, vaikka Jarrilla on isompi diili. En tiedä, mitä St. Louis. Mitä ne, Vaihtotarjouksesi hahmottelemassa tilanteessa St. Louis on varmasti entistäkin paremmissa asemissa. No sitä epäilen vahvasti, mutta kiitos. Hei, Jarri meni aivan 1-1 Höfferiin. Okei, overalli huonompi Höffer, mutta silti mun mielestä hyvä. Saatiin nuorempi veskari pienemmällä diilillä. Niin en tiedä mitä St. Louis duunaa, mutta kiitos. Otan vastaan ton. Ja sitten se Levi oli mielenkiintoinen. Ehkä niinku tulevaisuudelle. Toi Höffer ei välttämättä riitä kannuun nimittäin. Niin jos me tarvittaisiin joku semmonen ehkä kehittyvä prospekti, joka voisi olla Levi. Niin nämä voisi olla 1A, 1B veskarit tälle kaudelle. Meillä on täällä, kato perkele, Emil Vinni. Onko prospect maalivahti? Huhhuh. Eli Ingrami. Jos mä otan Ingramin tähän Leviin, missä mennään vaihtoarvossa? Siis ei toi Levinkään vaihtoarvo ole mitään. Voiko tääkin mennä vaan läpi? No ei sentään. No mä mietinkin, että toi olisi ehkä vähän liikaa. Mä laitan yhden hetkinen.
Lähdetään vaikka 7, Ingram ja 7 Levistä. Noi, ei oo sen kummempaa. Levi, siis siellä on Buffalossa ihan hirveä veskari. Siellä on veskareista veskareita liikaa. On Luukkosta, on... mikä tän nimi on, joka pelannut nyt Poffeissa? Hei, chatti, mikä sen nimi on? Tuikä aivoperu, en mä muista. Se mä unohdin sen nimen. Lyön, joo kyllä. Just se, sieltä tuli heti. Sieltä tuli heti tähän. Pistä tuon Nurselle, että onko joku joukko, johon olisi kiinnostunut menemään. No kysytään, niin totta, mä kysyin suoraan, että haluatko se lopun joukkue. Se olisi kyllä ehkä ollut parempi. Mä voin katsoa. Mutta joo, nyt on uudet maalivahit. Nyt päästiin jo niinku eteenpäin. Höffer ja Levi, loistavaa. Eli meillä on eliittipieni potentiaali veskari ja sitten meillä on aloittava veskari. Mä haluaisin melkein nähdä tässä. Tehdään nyt niin kuin nämä kentät, mitä nämä olisi meillä. Roslovik, mä näin siellä chatissa puhuttiin, että Savoi pitäisi laittaa ykköseen. Mä tykkään tosta ideasta, koska potentiaali on eliittipieni ja 21-vuotias. Se on meidän paras prospekti. Niin Savoin voisi ihan hyvin lyödä McDavid ja Draisaitlin rinnalle ja odottaa tulosta. Sillä plus 5 kemialla ei ole niin paljon väliä, koska McDavid ja Draisaitel on plus 2, pelkästään 99, eli tää kehittäisi pelkästään Savoit tässä. Mä tykkään tosta ideasta. Jengi huutaa Kassuu kakkoseen. Onko Kassu kakkoseen? Roslovikin rooli olisi kyllä kakkosessa. Kyllä mä sanoin, että Roslovik on niinku rooliltaan parempi tuohon kakkoseen. Mä en laittaisi Haimania ykköseen, koska se on ehkä... Mä sanoin, että McDavid Draisaitl tekee kahdestaankin niin paljon tehoa, että se on hyvä ottaa vähän leveyttä tuohon Haimaninkaan, tuohon Hopkinsinkaan kakkoseen. Mutta vähän kakkoskenttää, sieltä puuttuu yksi laituri selkeästi. Siinäkin on asia, mitä meidän pitäisi ruveta kehittämään. Tässä on Janmark Dickinson. Mä melkein haluaisin laittaa tämän Podliskin tuohon kakkoseen myös. Mitä jos siis tää olisi se 3, millä mä haluaisin pelata. Kapanen osaa pelaa keskellä jostain syystä. Sillä on 77 aloitukset. What the hell? Draisaitl oli sentteri hieno. Joo, mä tiedän, mutta mä haluan kokeilla sitä McDavid ja Draisaitlin kanssa. Tai mä haluan kokeilla näitä... Siis botti GM peluttaa aina näitä kimpassa ja se kombo tuhoaa. Se vaan tuhoaa. Henrik... Niin, se osaa pelaa vasenta, se aloitukset on paremmat. Onks tää tyhmää tehdä näin tää kenttä? Mä haluaisin lyödä näin tän. Eli Kapanen, Henrik, Podolskin. Se on ehkä IRL:ssä tyhmä, mutta se voisi sopia tähän peliin. Meillä on kyllä paljon muitakin senttereitä täällä. Siis Frederikkikin on oikeesti 83 keskellä. Joo, ei tehdä näin. Lyödään Frederik tonne vasempaan. Ja ehkä se Podolski vaan nyt menee tonne 3. Sitten Dickinson menee keskelle tähän 4. Noniin, tää on hyökkäys. Aika hyvältä näyttää. Mielenkiintoista nähdä, miten toi 1. Ja tässä on tosiaan pakisto. Ehkä 3 pari. Spencer Stastny. Tästä niinku, jos tästä Stanley Cupia halutaan ruveta voittaa, niin riittääkö Spencer Stastny yhtään mihinkään kiekollinen pakki. Mä ottaisin tohon mä haluaisin niinku joukkueen GM-nä niinku puolustavan puolustaja. Eikö niin? Me tarvitaan puolustava pakki. Ratko Kudas. Siinäkö se on? Puolustava pakki. Se pitäisi kyllä melkein olla vasemmalla puolella. Mennäänkö tätä toisesta suunnasta nyt tällä kertaa? Sitten Roy Van Riemsdyk. Eikö tää puolustava pakki, mutta sekin on oikea pakki. Milano. Kapanen kakkoskenttää. Kyllä jengi apulaisgäämät on monta mieltä. Joku sanoo, että Podolskin ei saa pelaa 4. Ei saa mennä 4. Podolski vaihtanut lajia. Onko Lukas Podolski? Saksan maajoukkoja. Hirmu silloin joskus oli tossa. Täällä olisi Jamie Olesiak. Maajoukkojen hirmu oli tossa futiksessa. Alright. Miksei kukaan osaa sanoa oikeasta miten se sanotaan nyt? Onko sillä väliä? Onko se podi vaan? Podkolsil. Okei, Olesiakki. Iso diili 4,6 milliä, mutta vaan 1 vuosi. Ja nyt kun me saatiin Järri-diili, Ingrami-diili eroon, niin meillä pitäisi olla rahaa tähän. Eikö niin? Ja eli mä annan tähän tän... Meillä oli tää Emberson, top 6 pakki suuri. Tää oli mun scratchi. Mä melkein pitäisin ton playoffeen varten, jos tulee loukkeja. Paitsi se tienaa 1,3. Saanko mä statsni tähän suoraan? Edmonton ylittää palkkakat. Okei, sit mun pitää antaa se Emberson. Se tiedäs vähän enemmän. Noin. Eli Emberson Olesiak. Aika kiva. Kyllä Olesiak niinku... Nyt saadaan aika vahva pakisto, kun me saadaan toi. Eikä meidän tarvii niinku ihan hirveästi. Tähän franchiseen mä oon ottanut muuten mitään varausvuorosääntöä. Nyt mennään ihan fiiliksellä näissä. Eli jos Emberson ja 6 Olesiakki menee ihan varmasti läpi. Siis Emberson, 25-vuotias, sillä on enemmän potentiaalia. Toi on niinku
niinku enemmän potentiaalia niinku tulevaisuudessa. Olesiakko just nyt meidän joukkueelle parempi. Mä otan vielä 7 pois se Atleta, jos toi auttaisi vaihto hylätty. Okei, no mä en tarvi 7 sitten. Noin. Emberson ja 6 Olesiakki. Yes. Sitten mä sanoisin, hei, että simuloidaan joku 25 peliä ja katsotaan, missä meidän joukkue on. Joku muuten katsoo, että katot toi farmi. Niin täällä on tää Isaac Hovardi. Mut Hovardi, me halutaan voittaa kannu nyt. Ei riitä. Vaikka on eliitti pieni, niin mä ehkä annan se kehittyä kuitenkin tuolla AHL:ssä. Janmark on kuitenkin tälle kaudelle. Me nyt ollaan win now modessa. Nyt ei kehitetä mitään junnuja, ellei ole niinku sopiva paikka niille rosterissa siihen niinku toi Savoi. Olesiak 3. Aivan loistavaa. Ja näin. Me ollaan valmiita, hei. Katsotaan vielä, että McDavid ja Draisaitl pelaa ykkösyyveitä. Joo. Kyllä, sairasyyve. Kyllä me ollaan valmiit nyt. Me ollaan valmiita. Monta pelichatti tää joukkue voittaa runkosarjassa. Mitä luulette? Siis on valmis senkin heti. Voiko ekalla kaudella tulla jo Stanley Cup? Se olisi ihan ennalta kuulematonta GM Tammepäällä. Mutta GM Tammepää tarvii onnistumisia. 2 viime osoitteessa Ottavassa ja Anaheimissa niin ei ole tullut onnistumisia. On tullut vaan niin karvaita pettymyksiä, että olla ja voi. Siis varsinkin molemmissa kyllä, mutta varsinkin se Anaheim oli kyllä aivan karseeta. 55, 52, 48, 68. 68! Mitä? 56, okei. Eli fanit uskoo tähän joukkueeseen. Mä niistä nenän ihan hetki. Mokke arveluttaa. Se on ihan totta. Mulla on siis flunssaa niinku 1,5 viikkoa vieläkin. Nyt vasta tuntuu, että mennyt vähän vähemmän räkää tulee, mutta kuitenkin. Noniin, 25 peliä mennään ja katsotaan missä ollaan sen jälkeen. Sen jälkeen ollaan apulais GM. Kaikki ollaan paljon fiksumpia. Kattokaa nytte. Ootko vieläkin vähän kipeänä? Joo, äänestäkin kuulee ihan varmasti. Ei ole vielä ihan vähän tommonen räkänen ääni. Siis 12, 2 ja 1. Siis Savoi ykköseen, Olesiak hankinta, uudet veskarit. Oh my god. Onko 1 kauden franchise mode chatti? ei nyt lähde. Mä lähden aina kun joukkue suorittaa, niin sit mä lähden kaikista henkseleistä niinku saman tien. Et lähdetään nyt niinku lähdetään nöyrästi tähän hommaan. Ei mitään niinku ylipuheita, vaan niinku nöyrästi. Okei, nyt ollaan pelattu 24 peliä. 17, 7 ja 1. Eli ketkä suorittaa, ketkä ei. Me ollaan win now modessa, eli nyt pitää tarkasti katsoa. Draisaitl, McDavid ykkösessä ihan sairaita. Ja siinä on joku sanoi, että siis totta kai ehkä IRL:ssä mä haluaisin sekoittaa nää. Niin kuin jos mä olisin Edmontonin GM, mutta tässä pelissä nämä toimii hyvin kimpassa. Ja sitten playoffeissa me voidaan harkita, jos tarvitaan jotain herättelyä, että laitetaan eri kenttiin. Kaikki tekee kyllä hyvin pisteet. Miten? Savoi vaan 9 pistet ykkösessä. Savoi ei kyllä suorita tosta noin. Joo, toi on vähän ikävä. Katsotaan plus-miinuksesta. Ai. Okei, täältä löytyi. Meillä on Frederik Kapanen, -5. Eli kolmoskenttä ei toimi. Kolmoskenttää pitää lähteä muuttaa. Pakisto on aika hyvä. Ja Darnell Nurse, kaikkien vihaama. 8 pistet plus 9. Pakisto on ollut loistava. Meidän pitää 3. ja 4. kenttää pitää sekoittaa nyt. Ja Levi ja Höfferi. Hei, GM Tammepää maalivahtihaut. Aivan loistavia. Kauden alusta ainakin. Näin. Moi, tää on mun eka live. Tervetuloa vaan. Seurassaaks McDavid kannu. Jes, eli 3. ja 4. Kapanen joukkueen huonoin pelaaja tällä hetkellä. 1 maali 25 peliä. Kassu menee 4. kenttään. Mä tiedän Kassu-faneja chatissa, nyt ei riitä. Nyt ei vaan riitä. Sitten Frederikkikin on 84. Kyllä mä melkein pitäisin Frederikin ja Henriken tässä. Ja mä toivoisin vaan, että tää Podkolsin, miten se nyt onkaan, sanotaan, niin pysyy tossa noin. Ja Olesiak Murphy, hyvältä näyttää. Noniin. Eiköhän mennä, kokeillaan tolla muutoksella vaan eteenpäin, siellä on trade deadlinekin tulossa. Mä en koe, että tää joukkue tarvii mitään muuta tällä hetkellä. Me katsellaan, tää on erilainen kuin edelliset franchises. Nyt me ei räjäytetä pakkaa heti alkuun. Nyt me katsotaan rauhassa, miten joukkue suorittaa. Uusilla maalivaiheilla Olesiak. Ne haut, mitä mä oon tehnyt, on ollut loistavia. Ehkä mä vähän huolettaa se hyökkäyksen syvyys vielä tietyissä määrin. Sen McDavid ja Draisaitlin jälkeen, varsinkin kun ne pelaa samassa kentässä, että miten riittää. Savoi ykkösessä, Kapanen ykköskenttä. Jengi haluaa Kapaselle rooli, mutta kattokaa nyt. Tässä me ollaan joulukuussa hävitty vain 1 matsi. Pelkkää voittoa. Voitosta voittoa. 25, 10 ja 2.
Hyvää rekordia tulos. Nyt tuli häviö. Mennään vielä pari peliä eteenpäin. Mennään tuon kuukauteen, missä on toi trade deadline. Yes. Eli helmikuun alkuun. Selkeästi joukkojen voittaa, niin ei tarvitse niinku turhaan nyt muuttaa mitään. Voittavassa joukkueessa... No niin, ja tää oli voittavan joukkueen merkki. Tuossa nyt tuli rankkari häviö, mutta vaikka hävittiin tuossa pari peliä putkeen, niin otettiin heti putkeen parin pelin voittoputki. Nyt on taas 3 häviöä putkeen. Okei, me ollaan vähän ehkä se ekan 25 jälkeen niin ihan pikkasen hiivuttu tästä näin. Ei mitään, mä oon kyllä ollut ihan tyytyväinen niihin otteisiin. Tämä kaveri on jo avannut pistesadonsa ja pelaa nyt suurella itseluottamuksella. Se oli Connor McDavidistä. Nollataan St. Louisin vanha veskari, loistava. Penssi sieltä, Washingtoni. Meillä on 4 ottelun voittoputki, Capsi vastas, sieltä tuli maalihäviö. Anaheim, GM Tammepan vanha seura, voitosta voittoa. Vielä 2 peliä ja sit otetaan paussille. 35 voittoa jo tässä vaiheessa, ei herran jumala. Me ollaan aivan liigan niin kuin kärkikama. Joukkuetilastot. Katsotaan, eli Tyynemeren divisioona. Me johdetaan meidän divisioonaa, Vegas jahtaa 4 pisteen päässä. Loistavaa koko liigassa. Me ollaan 3. Chicago ja Dallas edessä. Jopa yllättävä Chicago Connor Bedardin kanssa. Mutta loistava rekordi. Sitten katsotaan vähän tarkemmin näitä tilastoja. Eli me ollaan tehtyjen maalien keskiarvossa 9. ja päästettyjen 3. Hei, me ollaan puolustava joukkue tällä hetkellä. Me ollaan vähän muutettu tätä Edmontonin jopa brändiä tietyllä tapaa, eikö niin? Päästettyjen maalien keskiarvossa 3, mutta tehtyjen 9. Me ei tehdä tällä hetkellä niin paljon maaleja. Ehkä me tarvittaisiin... Tuntuu, että me tarvittaisiin joku 1 pelaaja tänne hyökkäykseen. Tai sitten... Kokeilisitteko te McDavidia ja Draisaitlea niinku erossa? 1 kuukausi Sekin voi maksaa olla. 500 €. Ai! Rotonto ottaa Stenbergin iloisesti irvistävä hymiö iloisesti irvistävä hymiö iloisesti irvistävä hymiö. Veikko, iso kiitos 8 kuukaudesta. Ei todellakaan ota Stenbergia. Eikä se nyt olisi niin iso katastrofi, vaikka ottaisikaan. Mä tykkään itse Stenbergistä. Yritit tulla vittuille tälle, mutta ei onnistu. Eri ketjuihin. Niin se loisi syvyyttä. Me ollaan 9 tällä hetkellä maaleissa. Se ei riitä. Haiman Nugent Hopkins 2. Nekin tekee kyllä ihan ok. Henrike. Mites muuten plus miinus nyt siinä 3? Kato, nyt se toimii. Kasperi Kapanen edelleen. Haluatko sä Kassu paikan tästä joukkueesta vai ei? Ei ole ottamassa, koska McKenna kanukki. Nimenomaan, se on niin tärkeä Torontolle. Mä melkein haluaisin treidata tätä nimen takia. Ihan oikeasti. Podkolsin, niin Hei Kassu nyt ihan oikeasti. Turhautumisen ymmärtää täysin. Kaverit on palannut hienosti alusta lähtien, mutta joskus vastustaja vaan pääsee yllättämään. Mun pitää oppia käyttää nyt uusia äänijuttuja. Vastustaja pääsee yllättää, kun Kassu on kentällä. Ei jumalauta. Mitäs ne maalivahit? Höffer 921. Siis meidän maalivahtipeli on aivan timanttista tällä hetkellä. Höfferhän on ihan niinku melkein Vesna-tahdissa. Siis sairasta. Okei, ennen trade deadlinea. No kokeillaan. Meidän pitää jossain vaiheessa testaa varmaan se Draisaitl ja McDavid erillään, että miten se toimii. Että jos se on parempi, niin meillä ei jää sitä kokeilematta niin sanotusti. Eli heitetään Draisaitl, Hopkins ja Roslovikin kaa ja Savoi tohon noin. Melkein tulisi mieleen heittää Kassu vinkkiin. Rahantuloa ei voi estää! Veikka, sä oot kyllä raskas Vai välillä. onko jopa papi kesällä Bostoniin sydänsilmäinen hymiö? No ei ole. Kiitos 2 €. Papi mihinkään Bostoniin. Nämä valot päälle nyt. Papi on backi ensi kaudella. Muuten hei, sunnuntain tulee video. Kävin McKenna uran simulaatio Torontossa. Kesti 17 kautta. Vedettiin vähän niin kuin Toronto franchise mode samalla. Oli aivan sairasta setti. Alright, katsotaan. Draisaitl 2. Ja hävitään heti 2 peliä putkeen. Noniin. Mä oon melkein valmis noiden pelien perusteella niin laittaa Draisaitlin takas 1. 2 maalia 2 peliin. Se olisi melkein vain paras, että me saatais 2, tiedäksä, joku laituri siihen, niin ehkä toi Kassukin pois kokoonpanosta. Anaheim. Joo, okei, noni. Yes. 4 häviö putkeen. No, autosivu. Ei missään nimessä. Ei missään nimessä nyt jatketa tällä. Draisaitl, Haiman. Laitetaan samat kentät, mitkä oli äsken. Ei nyt kuusta tätä. Me oltiin President's Trophy-taistelussa ja nyt tuli 4 maalia 4 peliä. Laitettiin. McDavid ja Draisaitl pitää pelaa kimpassa. Ne on nyt semmoinen tutkapari, ne on löytänyt toisensa. Ehkä mä voisin kokeilla Savoita 2. Olisiko siinä järkeä? Roslovikki tehnyt enemmän tehoja 2. kuin Savoi 1.
Että olisiko jopa se, että jos mä nostaisin Roslovikin tohon ykköseen, ja se kenttää vielä +5, jos mä kokeilisin tota. Mitäs toi Kassu pelannut viime pelit? Hei, Podkolsin on -7. Eikö -6? Kassu on -5. Mitä täällä on tapahtunut? Kokeillaan nyt, mä kokeilen taas. Mä nostan Kassun 2, mä annan chanssi, mutta tää on viimeinen chanssi ennen deadlinea, ja Savoi 3, ja sitten mä heitän Roslovikin 1. Pieniä muutoksia. Mutta mä toivoisin, että deadlineilla vaihdettavissa pelaajissa niin olisi joku semmonen 85-86 laituri, johon mä voisin iskeä. Mä en tiedä, miten mun palkkakatto riittäisi siihen, mutta ei tiedä, jos ei pääse yrittää. Sani jos ei ennäs nähnyt miten kävi. Ottava. Hei, mitä nämä häviöt nyt on? Jatkuvalla syötöllä häviötä. Siis mä olin ihan tyytyväinen nyt ennen tätä viimeistä kuukautta, mutta nyt sitten ennen trade deadlinea, niin jotain tapahtui nyt joukkueessa. Katsotaan nyt. No, San Jose voitettiin, mutta me ollaan helmikuussa hävitty kaikki muut 5 peliä. Ei riitä. Mites Kassu pelasi noin pari peliä? Katsotaan nyt. Kassu, tää kertoo tosi paljon. Oot sä scratchissa vai luotetaanko me sun loppukaudesta nyt? Mitä siinä kakkoskentässä lähti? Eli pelilogit. 0 plus 0 on 0. Ei vaan niinku, ei. Ei riitä. Se riitti mulle. Savoi 2. Jes. Ja Kassu menee 4 takaisin. Sinne mihin kuuluu. McDavid ulos. McDavid on tää koko sarja idea. Alright, sitten. Siis pakisto on hullu. Me voidaan tällä pakistolla voittaa Stanley Cup. Me ollaan tehty päästöysmaaleissa 3. Ja tää on hyvä muuten playoffeihin. Me tarvitaan nyt vaan vähän sitä maalintekoa tonne McDavid ja Draisaitlin kimpassa. Eikö niin? Eli siitä vielä Carolina ennen trade deadlinea. Just näin. Ja sä ajattelet nykyiset vaihtoehtoja pelaajat. Tuliko voitto? Mä en nähnyt, tuliko voitto Carolina. Joku kysyi, onko tässä franchise sääntöjä. Jos ette ollut franchise tai striimi alussa, niin tässä on vielä säännöt. 8 kautta vedetään maksimissaan, tai siihen asti, kunnes mä voitan Stanley Cupin. Jos se onnistu Benny-hyppy ja tradeja vaan trade-blogilta. Siinä on käytännössä kaikki tärkeä. Ryan O'Reilly olisi saatavilla. Siis O'Reilly olisi kyllä just sopiva pelaaja tähän, herran jumala. Pakistoa ei tarvii muuttaa. Siis Chris Kreider kanssa. Sillä on vähän iso pahvi, mutta se olisi kyllä laituri. Toi oli sentteri toi O'Reilly. Sitten meillä olisi kyllä tosi paljon senttereitä. Jeff Skinner pelannut ennenkin, se on muuten sopimuslauseke suojattu. Charlie Coyle, sekin on suojattu. Eihän täällä ole sääntöjä. Tai kun vapaa-ottelumatsi olisi tullut. Vittu, eihän täällä ole sääntöjä. Tää on kuin vapaa-ottelumatsi, joissa saatana kuuluu. Okei, Chris Kreider olisi kyllä herkku, niin kuin chatti sanoo, mutta 6,5 millin pahvilla. Saadaanko me mahutettua se tänne? Vasen laita. Se melkein kyllä tarvittaisiin oikea laita, mutta Kreider on tehnyt 46 pistettä Anaheimista tällä kaudella. Olisiko meillä tapaa ottaa Chris Kreider tähän joukkueeseen? Siis se, että me treittäisiin joku Ekholm Beke saataisiin palkkakattoon, niin olisi mahdollista, mutta ei. Mites se Kasperi Kapanen nyt? Ei. Tiedätkö kun ei? Tai sitten Dickinson, koska jokuhan putoaa rosterissa, meillä ei ole oikeita laitoja. Melkein Dickinson on parempi, se vähän ehkä liikaa valuu ja 2 milliä siihen 4. Mutta Edmonton ylittää palkkakato. Mä luulen että meillä ei ole rahaa Kreideriin. Ei niinku mitenkään. Ehkä jos ne pidättää tuota palkkaa vähän. Kreider olisi kyllä kermanen. Jos te pidätätte tuota palkkaa... No en mä nyt Kassua tästä 1. Herran jumala nyt. 0 plus 0 tekee 2, niin en mä nyt sitä 1 laita. Eli Kreideri maailman pois, kun sen 7 miljoonan sopimus alkaa. Joo, mutta tällä hetkellä tuo Pakisto on niin sairas, että en mä sitä lähde niinku muuttamaan. Okei, tää on Chris Kreider, jos ne pidättää 3 milliä. Sitten tää kauppa menisi läpi, mutta eihän ne ikinä hyväksy tätä. Ja sit mulla pitäisi olla ihan sikana value tässä. Ja kun Edmontonissa ei oo ketään. Periaatteessa Savoi. Jos me uskallettaisiin treidaa se, jos me luullaan, että se ei kehity. En mä tiedä, kehittyykö Savoi tästä. 1. 29 pistettä tällä. No plus 20. Joo, en mä kyllä ehkä Savoi. Ei suostu palkanpidätykseen. Jep, ja jos suostuu, niin meidän pitäisi antaa niinku pari 1. Ja ne edes haluu meidän 1. Joo, kyllä mä sanoin jo tässä vaiheessa, että me ei tuhlata aikaa Chris Kreideriin. Toi on liian vaikea. Mutta Ryan O'Reilly ei markkinoilla, ja Ryan O'Reilly otettu pois markkinoilta. Farssi. Olisiko täällä muuta? Ei se tarvii edes olla mikään Kreideri. Siis joku semmonen 83 laituri. Just kun Skinner riittäisi, mutta se on sopimuslauseke suojattu. Niin kuin on Charlie Coylekin. Etetään lisää pelaajia tästä näin. Kyllä meidän niinku poffeihin meidän tässä, niin me tarvitaan joku ekstra. Siis Evander Kane. Otetaanko Evander Kane takaisin
Siis takaisin Edmontoniin. Siinä voisi olla semmoinen halvempi vaihtoehto. Evander Kane-chatti, mitä mieltä? Walker Kudas. Eeli Tolvanen on kyllä toinen. Eeli olisi maalitykki, hei, Draisaitlin ja vitsi, ja Eeli voisi kehittyäkin. 26-vuotias maalitykki. Keinin vähän niinku, ja ei Keininkaan ei voittanut Edmonton kannua. Tolvanen voisi olla aika hieno. Tolvasta usein franchisessa kehittyykin semmonen 84-85 maalitykki. Se olisi kyllä aika hyvä. Mutta ei pelannut huonon kauden. 9 maalia, 23 syöttöä. Mutta luotetaan, että se on vaan susipaskas Seattles, niin johtuu siitä. Nyt se pääsisi McDavid ja Draisaitlin viereen. Niin. Ja ton saisikin aika halvalla. Eli jos mä annan tosta takaisin ton... Mitäs paikkaa Eeli pelasi? Se pelaa molempia laitoja, vasen ja oikein. Tosiaan meillä on paljon niitä vasempia, niin mä ehkä antaisin. Meillä on niitä senttereitä jotenkin tosi paljon. Mä antaisin jonkun niistä senttereistä. Onko se sitten se Dickinson, jota mä katsoin äskenkin jo. Dickinson 30-vuotias 2 millin pahvilla. Dickinson Eeli Tolvasessa. Tää menee yli suoraan. Ei ihan, mutta melkein. Onko meillä tämän vuoden draftiin? Meillä on 2 ja 3. Mä melkein pitäisin noin. Siinä on meidän ainoat tämän vuoden draftiin. Ja Edmonton on treidannut ensi vuodenkin ykkösen. Eli nyt pitää kans miettiä paljon, mitä nuo edelliset GM:t on tehnyt. Kato. Ai. Joo, meillä on 1 vasta 28. Tää on vähän, että jos tällä rungolla ei toimi, että mitä me tehdään. No mut Dickinson ja 5 Eeli Tolvasen. Vaihto hylätty, okei. No mä annan 2 7 kierroksen varauksen kylkeen. Noniin, no se menee läpi. Me saatiin Eeli Tolvanen. Kamo, toi oli jäätävä. Toi oli tosi hyvä. Toi oli tosi hyvä. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Näin, me saatiin Tolvanen. Ja tarviiks tää jengi muuta? Täällä olisi Ristolainen. Ehkä mä mietin, jos ja kun tulee loukkeja playoffeihin. Että tarvittaisiko me jotain varaäijää. Varapakkihan meillä oli. Riittaako 1? Välimäki, Merselinskis, Blomqvisti. Koska nyt ollaan kontendereita. Periaatteessa ei me nyt mitään isoa. Mä melkein menisin tällä. Ota Ristolainen. Ei meidän pakisto on huikea. Ei me oteta, jengi huutaa Ristolaista chatissa. Rasmus Suomi laseilla. Hei, silloin 2 vuotta. 5 milliä per vuosi soppari. Ei riitä. Jos tulee joku nyt tähän joukkueeseen, se tulee aivan minisopparilla. Mieluiten joku vuosi. Siis Sherwood esimerkiksi. Sherwood voisi olla aika hyvä. Mä kyllä tykkäisin tosta, että meillä olisi niinku äijää sit vaihtaa. Jos ei tule menestystä playoffeissa, niin sitten laitetaan uutta äijää sisään. Eikö niin? Eli jos joku Tolvanen ei suorita, niin sitten meillä on seuraava Sherwoodi täällä. Tiedätkö työmyyrä varaamaton. Eli jos mä antaisin vaan jostain Sherwoodista, vai luotetaanko me meidän hyökkäjä? Ketä meillä jää nyt hyökkäjiä ulkopuolelle? Eli meillä on tossa 9, 10, 11, 2, YK, KN, VQ, C, 8, 9, 10, 11. 11 ja sitten 12. Lasardakki. No Lasardak, Howard, meillä on tää eliitti Howard. Kyllä meillä on hyökkäjä, jos tulee loukkeja, hei, AHL:ssä. Kyllä meillä on. Colton Duckin 4. roolilla. Kyllä meillä on. Ja se on fakta, että jos meidän parhaat pelaajat loukkaantuu, niin me ei voiteta kannua. Se nyt on selkeä tällä Edmontonin rakenteella. Eli mä menen tällä. Mä luotan siihen, että toi Eeli Tolvanen riittää. Aika hyvä. Noniin, sit mietitään, mihin me laitetaan toi Eeli. Alright. Mihin laitetaan Eeli Tolvanen? Eli Haiman... Niin, okei. Eli peli haluaisi laittaa Tolvasen 2, mutta mulla oli melkein niinku visio, että mä laitan Tolvasen 1 sniperinä McDavid ja Draisaitlin kanssa. Periaatteessa Roslovik voi tehdä kyllä likasduunia tossa noin. Ja kakkoskenttä Tolvanen, Hopkins, Haiman on +2. Eli pelirakentajan voimahyökkäjän kanssa vielä maalitykki, niin voisi toimia. Joo, mennään tuolla. Laitetaan Tolvanen 2. Edelleen kassu. Mä en ole vieläkään varma mun 3 ja 2. Mä luulen, että Savoy on kyllä pakko olla 3. kehittyvässä tosta noin. Ja nyt on vaan... Miten nää nyt menee? Frederik vai Henrik 4. Henrik tekee enemmän pisteitä. Joten mä laitan Frederikin 4. Ja melkein olisi kyllä hyvä, että Podolskin tai Kapanen osas pelaa vasemmalla. Mä menen juttelemaan niille. Jommankumman niistä melkein pitäisi siirtyä vasempaan laitaan nyt tällä hetkellä. Periaatteessa mä voisin laittaa Henrikenkin laitaan ja Kassun keskelle.
Siinäkin olisi muuten visio, mutta Kasperi Kapanen, nyt sinne vasempaan laitaan, hei. Pelaaminen kaukalossa. Pelipaikka. Osaatko pelaa vasenta laitaa? Näin. Ja kiitos Kassu. Kassu tietää, että on ollut ongelmia kaukalossa. Kassu, no joo, kun totta, Kassu 4 keskelle. Tossa oli muuten tosi hyvä haku nyt, koska Kassu osaa pelaa keskellä. Totta muuten, sitten ei ole miinustakaan tossa. Joo, sori Kassu, ei mitään, sä pelaat keskellä. Sä pelaat keskellä. 4 sentteri Kasperi Kapanen, puolustava rooli. Ja näin, sitten mennään loppukausi. Riittääkö nämä GM Tammenpään buumit Stanley Cupiin Edmonton Oilersille? Meillä on nyt huono putki ollut ennen trade deadlinea. Nyt pitäisi ruveta vähän voittaa niitä pelejä. Laitetaan vähän intensiteettiä tähän näin. Ja häviö. Mitä sille alkukaudelle? Hei, taas häviö! Mitä sille alkukauden lennolle häviö? Taas häviö! 7-0! Hei, nyt ei pap. Ja Sanjoseellekin hävittiin. Hei, mikä tää nyt oikein on? Mitä No niin, just joo. Hirveä hype taas. 20 voitolla aloitetaan taas kausityyliä jostain 25 pelistä. Ja ei jumalauta. Nyt mä laitan se Tolvasen ykkösen. Mitä siellä Kassu tapahtuu 4 keskellä? -10! Jumalauta. Mitä täällä tapahtuu? Savoi, sekin ottaa miinusta. Ei, nyt on paketti aivan sekaisin. Roslovikki. Meneekö Roslovik jopa kolmoskenttää? Meneekö Roslovik jopa kolmoskenttää? Jotain pitää tapahtua nyt. McDavid on jo 98. Pitääkö se Draisaitl laittaa sittenkin 2? Pieniä muutoksia taas hyökkäykseen. Kyllä me löydetään ne linarit, joka toimii. Pakisto on toiminut koko kauden. Ei Pakisto ei tarvitse muuttaa. Me tehdään maaleja. Siis 7-0, 4-1, paljon täällä päättää? 2-1, 4-0, 2-1. Missä meidän maalit on? Kassuviltti. Onko Kassuviltti? Mä nyt kokeilen vielä, jos sen sais pelasta oikeat vasenta laitaa. Ja 5-0 Floridalle. Me ei päästä poffeihin kohtaan. No niin, sieltä tuli Tampalle voitto. 4-0. Okei, nyt tuli 2 voittoa putkea. Tampasta ja Utahista. Yes, ja Vegas. Hyvä. Nyt niitä voittoja. Lisää voittoja. Nostaa joku nuori 4-kenttä AHL:stä. Melkein kyllä tarvis nyt. Tai Kassun tilalle. Voitto. Chicago. Okei, katsotaan kauden lopussa nyt. Nyt tuli ainakin pari voittoa, mutta kautta on jäljellä YKK, NVQ. 6 peliä. Ainakin me ollaan playoffeissa. Se President's Trophy-kisa, missä me oltiin trade deadlinella tai vähän ennen, se on kaatunut niinku aivan täysin. Mutta vielä on saumat. Eihän silloin väliä, miltä sieltä sinne playoffeihin menee. Plus-miinuksessa, siis Kasperi Kapanen, mitä helvettiä siellä tapahtuu? 14 pistettä. Mä tiedän, että Tolvanen on -18, mutta se on +2 tässä joukkueessa. Kukaan pisteis perällä hyökkää? Siis okei. Joo, nyt menee Kapanen vilttiin. Ei mua kiinnosta vaikka kuinka suomalaiset jengillä. Nyt niinku menee. Nyt niinku menee. Tämähän on totaalinen farssi. Siis Näinköhän tässä nyt ihan oikein? täältä tulee Isaac Howard, eliitti pieni potentiaalilla. Sieltä nostetaan meidän NHL-nippu. Kasperi Kapanen menee vilttiin nyt. Ja Curtis Lazar menee tonne alas. Ja mä haluan antaa tuolle Howardille chance. Se voi kehittyä siinä 4 hyvin. Näin. Kassu HC Salami. Joo, en tiedä riittääkö Kirkkonummellekaan Kassulle. Pitää kuitenkin Kirkkonummellakin jonkunlainen taso tuossa pelaamisessa olla. Ei toi riitä. Eli Isaac Howard. Noi. Se tulee Kasperi Kapasen tilalle ja sitten laitetaan Janmark tähän 4. Näin. Eli Isaac Howard, mä annan kolmoseen rooliin nuorille Isaacille. Nyt ennen pudotuspelejä. Miten Drive voi olla alle pinta per peli? Ei ole jotenkin McDavid ja Draisaitlkaan sen alkukauden jälkeen niin dominoinut. Mä oon kattonut, ei ole semmoista niinku, ei ole tulos Artrossia, ei ole tulos mitään tämmöistä. Heti, mitä sä Kassu nyt tuut? Hei! Kassu! Helvetti. Puhelin soi. Mitä? Kassu! Mitä se Kassu haluaa tietää? Olen keskittynyt opettelemaan pelipaikan, mutta en usko sen sopivan enää pelillemme. Pelillemme tunnen juuri nyt oloni parhaaksi nykyisessä pelipaikassa. Kassu, sä et ole muutenkaan pelaamassa loppukaudesta, niin siis painu helvettiin. Lopetetaan keskustelu.
Voin antaa tämän olla. Mulla ei ole mitään kerrottavaa Kasperi Kapasella. Ei niinku tuu yhtään mussuttaa tänne niinku mitään ylimääräistä. Kassu, hei, missä sä olit, kun tää sarja alkoi? Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Niin. Missä sä olit? Sulla oli rooli. Sulla oli rooli. Sait kakkoskentässä 2 peliä 0+0. Ei vaan niinku... Ei riitä. Colorado ja Vancouver. 44 voittoa. Mä oon pettynyt tähän kyllä. Mä oon pettynyt tähän kauteen. 44 voittoa Edmonton Oilersille. Conor McDavid 90 pistettä. Siis miten tää on? Mä en ole varmaan ikinä nähnyt, että McDavidilla franchisessa nää vähän pisteitä. Draisaitl alle piste per peli. Ei jumalautaa. Okei, no mutta siis Tolvanen plus-miinus nousi ihan sikan loppukaudesta. Eli ykköskenttä on isosti plussalla. Se on hyvä. Katsotaan muuten, miten Tolvanen pelasi täällä, 2. ja 1. Eikö täällä nämä erottelut? 5 pistettä! Mä niistän taas. Ei herra jumala. Onko Kassu playoff-pelaaja? Aha. No joo, ei ole kyllä playoffeissa ainakaan rosterissa, se on ihan selkeä. Kapanen ei ole kyllä Podkolsinkaan pelannut kauhean hyvin. Mitäs maalivahit? Siis veskarit oli, no Levi varsinkin. Hoffer vähän huononti loppukaudesta, mutta kyllä niinku... Kyllä veskarit niinku ylipäätään niin oli loistavia tämän kauden. Mitäs toi meidän syvädata, kun vähän tarkemmin noi joukkuetilastot. Nähdäänkö me täältä se? Ei muuten nähdä. Meidän pitää mennä päivällä eteenpäin vielä. Mua kiinnostaa nähdä toi sarjataulukkokin, missä ollaan. Eli pysäytetään simulaatio, näin, ja nyt pitäisi tulla näkyviin ne. Ei vieläkään, täällä. Jes, me oltiin tehtyjen maalien keskiarvossa 18. Siis siitä on kiinni. Me ei tehdä maaleja. Edmonton Oilers ei tee maaleja. Tähän se on kääntynyt. Coachista kiinni, kun ei normaalisti tee noin vähän tehoja. Mulla tekisi melkein mieli edottaa Draisaitl ja McDavid, mutta se ei toiminut niinku yhtään paremmin nyt. Ehkä mä meen tällä. Hei, Poffit aloitetaan tällä. Ja sitten katsotaan, jos tarvii muutoksia nyt. Hei. Playoffit on ihan eri peli. Edmonton aina heräilee playoffeissa. Kaikki tietää. Ja se on hyvä, että meillä on puolustava jengi. Coach haluaa laittaa Levi maaliin Poffeihin. Terve. Tai sitten se on ollut vaihtelun vaan sitä vielä. Ei kyllä toi Kyllä Höffer aloittaa playoffit. Vaikka Levillä oli kovat tilastot. Joo, Höffer aloittaa. Eli katsotaan joukkuetilastot. Onko Gian Pesosesta kiinni? Ei saisi McDavidia toimimaan. Me oltiin koko NHL:ssä 11. Siis miettikää, 97 pistettä. Me oltiin trade deadlinella aivan Dallas ja Chicagon perässä. Kyllä President's Trophy oli voitettavissa tällä kaudella. Tyynenmeren divisioonassa me oltiin 3. ja me pudottiin Vegasin ja Kingsin taakse. Mutta ei oo, meillä ei, jos jossain divisioonassa NHL:ssä haluaa olla, niin Metron jälkeen se on Tyynenmeren. Kyllä Metro on huonoa, mutta sen jälkeen Tyynenmeren. Tässä on pudotuspelipuu, eli meillä on Kings tai Nashville tulossa vasta seuraavaksi. Ottaisin kyllä kumman vaan ihan mielellään. Mä sanoisin, että meidän parhaat haasteet, Dallas, Minnesota, Colorado, Chicago pelasi hyvän runkosarjan. Kaikki on toisella puolella kaavioa, mutta Vegas on paha. Vegas on paha ekalle rundille. Chatti, sarjaveikkauksia, Vegas Golden Knightsia ja Mitch Marneria vastaan. Mitä paljon luulette, että sarja päättyy? Tiedätte meidän jengi, tässä on Vegasin rosteri. Marner, Eichel, Hertel, Barbers, Carson, Stone. Ehkä vähän syvempi jengi, mutta no ei edes overalleissa 3. ja 4. ole syvempi. Ja kärkihän on meillä selkeä. Pakisto on hyvä Vegasissa, mutta Korsakki kakkosparissa ei pitäisi riittää. Hilli Smithi. Mä sanoin jopa, että me ollaan parempia paperilla. Ja varmasti runkosarjassa niin osittain oltiinkin parempia, mutta me vaan suljettiin aivan täysin toi loppukausi. Jengi heittää tasaisia veikkauksia. 5 päivää eki synttäreihin, kyllä. Äijä tietää. Ihanaa, että te muistatte mua näin. Tuntuupa niinku kivalta. Mä katon kans noin loukkaantumista. Meillähän on viime franchiseissa ollut loukkaantuminen 40. Niin eikö se ollut chatti ihan hyvä? 40 loukkaantuminen. Jes, toi on mun mielestä aika hyvä. Silloin on tullut, niitä on tullut, mutta ei niinku ihan överisti koko aika, niinku ehkä 50. Mutta parhaimmillaan niin niitä voi tulla aika paljon. Oilers hävisi 2 peliä Predatorsia tällä kaudella. Eka 8-3 ja toka 7-0. Älä aliarvioi Predatorsia. Jaha. Noniin, ensimmäinen peli. Erät 20 minuuttia. Ei kun me mennään kattoon ne jatkoajat, niin ei silloin väliä. Simulaatiohan on aina 20 minuuttia. Noniin, come on chatti. Ootteko te valmiita? Ensimmäinen erä. Playoffeissa 0-0. Eka peli Vegasista. Olisi tärkeä varastaa se kotietu sieltä. Toinen erä 0-1 ja William Carson YV:llä. Me ei tehdä maaleja. Siis joukkue, jossa on Conor McDavid ja Leon Draisaitl, niin tämä nyt on jotenkin kääntynyt siihen, että me ei tehdä maaleja.
Mitch Marner, okei. Mä melkein tekisin heti nyt muutoksia. Ei 3-0. Siis se, miten paska tää loppukausi on ollut, se, miten paska on tää debyytti. 4-0. Joo, ei. Tällä mestaruutta ei tule tällä tavalla, ei missään nimessä. Meidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Joo, ei, nyt jotain muutettavaa. Mä sanoin, että tää Savoi, me voitettiin eniten pelejä, kun Savoi oli ykkösessä alkukaudesta, eikö niin? Tolvanen menee nyt 3. Ehkä Tolvanen nyt ei ollut hyvä lisä tähän. Mä nostan nyt, mitä Howard on pelannut, mitä se pelasi runkosarjassa? Kun ei, 6 ottelua, 3 maalia, 4 pistettä. Okei, Howard, okei. Sä et oo menossa kyllä yhtään alemmas tosta. Mitäs Jaana Markki, tää on 4. kenttään miinuksella. Mä vaihtelen vähän Podkolsinin ja ton Kapasen paikkaa, koska molemmat pelaa ihan päin perset. Niin mä laitan ne molemmat tohon. Isaac Howard on kyllä ihan sairas. Levi maali. Mut, no. 8, 7, 9. Annetaanko kakkospeli? Totta. Levi pelasi kyllä hyvän runkosarjan. Nyt oli apulaisGM taas hyvä haku. Darin Levi maali ja sit otetaan... Mä vaihdan automaattisen veskarivaihon pois päältä playoffeihin, koska sitähän coach rakastaa tehdä. Ja muuten hei tässä franchisessa, mä en sanonut alussa, mutta siis mennään 1 kausi per jakso taas tämän kauden, niin tiedätte. Mun mielestä se on loistava näihin. Eli franchise ihan jatkossakin. Automaattiset vaalivahinpahdot pois päältä. Darren Levy eikä Devon, okei. Eikö Devon eikä Darren, eikö just toisinpäin. Yes sir. Come on, nyt meidän voitettava tää peli, hei. 2-0. 2-0, jos Vegasiin vastaan joudutaan sarjassa tappiolla, niin siitä on vaikea nousta. Game 2. Nyt Mitch Marner kiinni, Vegasin 1 kiinni ja me tarvitaan maaleja, hei. Ensimmäinen erä. 0-0. Loukit on päällä. Kuka nousee esiin, hei? 0 maalia tässä ottelusarjassa. Missä on maalintekokyky? Toinen erä. Meillä on niinku Jukka Jallosen Italia tällä hetkellä MM-kisoissa. Adam Henrik ja Hertha. No niin, Henrik, siis 3. ketju nousi esiin. Oliko Isaac Howardin 3. ketju? Miten tommonen nuori äijä nyt nostaa tätä meidän nippuun tällä? Ja 1. Olisiko Connor McDavid ja Leon Draisaitl? Siis kiva, että on 2 tommoista maailman ykkösnimeä jengissä, mutta olisi kiva, että ne vähän suorittaisikin. Eikö niin? Mennäänkö jatkoalle saman tien? No mennään. Kyllä me mennään saman tien jatkoon. Me on nähty tässä jaksossa vielä meidän orkesteri. Kiel Tammepää pitää mennä tuonne jälleen vähän skauttailemaan tulevia kausia, jos kannu nyt ei nouse. Missä se vika on? Maalinteossa nyt on ainakin vikoja. Yes. Siellä on Connor McDavid, Leon Draisaitl ja kuka meillä oli ykkös? Savoi oli ykkösessä. McDavid, come on McDavid nyt! Lämäri tulee, ei Juppo. Iso niitti. Annetaanko Ekholm pikkukivaa sinne? Mites muuten Evan Bouchard? Me ei kauheasti kiinnitetty huomioon, mitä Bouchard pelasi. Bouchard on se iso soppari, joka me voitais siirtää. Niin Bouchardin siirtäminen niin voisi käydä järkeä tietyllä tapaa. McDavid. Ekholm luulee, että se on McDavid noilla muuveilla. Mitch Marner. Marner ei ole ratkaise tätä. Marner onkin ja McDavid. Hieno. Siis vitsi. Tiedätkö edellisten joukkueiden GM-minä, ne on tullut pikkasen harmaat hiuksia tosta Connor McDavidista, niin nyt se on omalla puolella. Tämäpä on mukava. Tarvitaan kyllä enemmän kuin 90 pisteen runkosarjaa ja piste per peli. Savoi. Mitä keksii Savoi? Löytää McDavid, oli hyvä haku. Tän takia se Savoi oot siinä. Näin. Kuka tekee voittomaali? Mitch Marner. Vasemmat sisään. Yrittää laittaa Haimanille. Ei onnistu. Haiman. Frederik. Mitä keksii Frederik? Frederik keskelle. Ja Aiden Hill torjuu. Hill oli vaihdettavien pelaajien listalla siis aikaisemmin tällä kaudella. Ja nyt se on laitettu perkele tonne aloittavaksi eskariksi Vegasin playoffeihin. Ryan Nugent-Hopkins vastaan William Carson, onhan se. Hanifin. Korsak. Mark Stone. Hieno nurse. Hyvä puolustus. Siis puolustukseen mä oon ollut tyytyväinen. Ei voi kukaan valittaa puolustuksesta mitään. Sarja 5. kovi. Tästä näin. Levi on ollut loistava tähän peliin. Vajaa 93% tällä kaudella ja tähän peliin 1 maali, 32 putia. Nugent Hopkins. Viivaa. Onko meillä sarja? Ei ole vielä.
Mikä iskelmäkuningas Frederikki ratkaisee? Mitä ihmettä? Iskelmäkuningas Frederikki. No niin. Roslovikki. Nugent Hopkins. Mitä keksi? Hopkins, ei. Miksei Draisaitl tulla MM-kisassa? Hyvä kysymys. On varmaan joku loukki. Haluu säästellä, en mä tiedä. Tietää, että Saksa ei voita muutenkaan. Dorofejev! Loistava riparikontrolli Leviltä ja toiseen suuntaan. Me tarvittais melkein ykkönen tänne. Mut ykkönen ei oo tehnyt maaliakaan tässä sarjassa hei vielä. Tarvitaanko sittenkin? Kasperi Kapanen lähtee laidasta hakemaan. Kasperi Kapasen maali olisi muuten tähän kohtaan aika hieno. 2-1. Nyt pitää vaan ansaita se 7 millin pahvi, mutta Levi torjuu. Loistava torjunta Leviltä. Mikäs kenttä laitetaan? Laitetaanko ykköskenttä? Näin. Fuengirollasta puheen ollen, niin täällä ollaan rannalla makaamassa. Ai, aika kiva. Aika kiva ranta. Mäkin pääsen kuukauden päästä Espanjaan. Savoy. Mut nyt ei pitää toivoa, että meidän Edmonton Oilers ei ole siellä Espanjassa rannalla. Tarvitaan hikinen vieras voittanut tästä näin. Kolmas kenttä. Onko Isaac Hovardi? Tuli isolla tähän joukkueeseen. Ja kolmonenhan teki maalin tässä pelissä jo aikaisemmin. Adam Henrique. Meidän ainoa maalintekijä tässä ottelusarjassa tähän asti. McNabb, Ekholmi. Se on muuten hyvä tässä franchiseissa. Siis Tyynemeren divisioona. Tää on mun mielestä yksi heikompia. Henrique. Vai paitsi Anaheim, Vegas. Kyllä täällä voi tulla koviakin match-appeja, mutta paljon mieluummin täällä kuin Centralissa tai Atlantin divisioonassa. Me oltiin kyllä Anaheiminkin GM-nä tossa. Oltiin kyllä Anaheiminkin GM-nä ja samassa divarissa ja siitä ei tullut yhtään mitään. Et ei sen puoleen. Pitäisikö Eki pitää NHL-liveä rannalla Espanjassa? Ei pidä. Draisaitl. Mitä keksii? Ei löydä Leon Draisaitlia. Mä tiesin, että tää oli paskaa tää hyökkäys, niin kuin se on ollut koko kauden. Mutta nyt on ollut kyllä niinku ehkä huonointa suorittamista, mitä mä oon nähnyt tähän asti, Savoy. En mä niinku odottanut, että tää näin paskaa on. Tuleeko Espanjasta konventtia? Ehkä jotain lenkkiklippejä unelmasarjaa. Connor McDavid. Mitä keksi? Aika nätisti Savoy löydä! Siinä on pikku lätty, tiiäksä tosta. Toi Juhi Saaltonen olisi löytänyt lätyn tosta McDavidin lapa. Tai Aaltonen olisi mennyt kyllä maalin taakse vanha-aikaiselle. Herttel. Loistava Murphy. Siellä on. Mulla on kyllä Espanjan suunnitelmissa, vaikka se on äijänreissu semmonen märkäpainotteille. Kyllä siellä on sisos, ei jumalauta. Tiivis. Hyvä Levi. Loistava takakarvaus kanssa ja kato Ole, siellä isolla treidillä otettiin se. Kyllä joka aamu siellä pitää jotain tehdä, niin vähän kompensoi. Nytkin olisi muuten kiva päästä tekemään lenkkejä salille. En mä 1,5 viikkoa päässyt, kun mulla on nuhapaskaa ollut, mitä tekin ootte kuullut. Come on, hei. Melkein eka jatkoaika loppunut jo. Ja Frederik vasemmalta. Kapanen! Ei, edes Kassu Kapanen ei laita tosta. Siinä olisi Kassu olisi päässyt takas fanien sydämiin, GM sydämiin, kun tosta olisi iskenyt. Ja Kassu saa jäähy meille. Loistavaa Kassu, loistavaa. Kapanen. Menettääkö Kassu? Ja näin. Ykkösketju, hei. Ykkösketju. Mitä selittää? Noniin. Connor McDavid. Siitä Bouchardille. Ei löydy. Onko Draisaitl? Pelaa muuten viivassa YVtä. Voiko se johtua siitä jopa, että pelaako Draisaitl jopa aivan väärää tonttia? Connor McDavid ja oi. On kiva, että on tommonen. Siis Connor McDavidille vaan kiekko, niin hyviä asioita tapahtuu. McDavid, sarjan ensimmäinen, ja Edmonton on back in the business. Se oli niinku aivan jäätävä. Hän vetää semmosella voimalla, että lähtee kuin tykin suusta. Connor McDavidin lämäri, ai että. Nyt mä teen ton YV-muutoksen, mistä mä puhuin äsken. Mä vähän muutan näitä poseja. Jos Evan Bouchard menee tohon viivaan, Draisaitl menee tonne vasemmalle. Miksi McDavid on maali? Kato, McDavid menee tonne vasemmalle dominoimaan. Haiman on maali edessä. Tai Hopkins kulmassa, Haiman maali edessä ja Bouchard viivassa. Yes. Jos toi auttaa vähän. Olisiko joku tänne McDavid? Mä kuuntelin tätä pyörälenkillä. Se on hyvä.
Saa hyvää intensiteettiä pyörälenkillä. Rupeat vähän huutaa tässä näin kolmannen serässä tiukoissa peleissä, niin rupeat polkea kovempaa. Kamo, 3. peli Edmontonista oli tärkeä. Meillä on kotietu hei nyt. Meillä on kotietu. Pidetään kotikentästä huolta, me johdetaan 3-1 tätä sarjaa. Game 3. Ensimmäinen erä. Ja sieltä nyt niitä maalintekijöitä tulee. Ja Isaac Hovardi. Vai oliko se Isaiah? Eikö se ollut Isaac Hovardi? Aivan loistava siirto tuohon 3. kenttään. Ja Zach Hyman. Toinen erä. Näin. Ja Matias Ekholm, Zach Eichel. 3. erä. Eihän tämän joukkojen suorittamista voi olla mitään muuta kuin tyytyväinen tällä hetkellä. 10 jäljellä. Näin. Ja Evan Bouchardi. Mihin paikkaan? Ja Edmonton Oilers ei siirry vielä 2-1 ottelusarjassa, johtoon 2 minuuttia jäljellä, viimeinen minuutti. Ja Herttel tasoittaa viimeisellä minuutilla. Mikä sulaminen? Torontomainen sulaminen. 1 on hukas. No on vähän 1 hukas. Nyt ei mennä kattoon. Mennään simulaatioon suoraan, kun äsken mentiin. Come on. Ja YV! Ei tehdä edes YV:llä. Ei helvetti, mikä momentum killeri olisi hävitä tää peli. Nyt äijät sitten oikeesti. Joka jätkä. 10 jäljellä. 8 minuuttia. Kuka nousee esiin? YV! No sieltä! Ja Jack Roslovic. Onko jopa 2 YV? Käsittämättömän iso. Ja sitten pannaan iso Näin. Vedäthä koko kauden nyt tänään kun mennyt nopea #escap. Ai, iso kiitos 2 eurosta. Joo, ja koko franchise menee siis kausi kerralla. Kyllä. Kausi kerrallaan mennä. Noniin, ja hei, Daron Levi on ollut loistava. Äsken meni ehkä vähän pönttöön sinne, mutta hyvällä prosentilla vääntää. Katsotaan nyt muuten, kun mä oon katsonut sitä Bouchardia runkosarjassa. 66 pistettä, 7 maalia. Ehkä vähän vähemmän maaleja, mitä Bouchard tekee niin kuin IRL:ssä, mutta se kyllä kuvastaa vähän niin kuin kaikkien tehoja tässä näin. Näin, sitten 4. peli vastaan Vegas Golden Knights. Mä sanon, pidetään kotikentästä huolta, me otetaan 3-1 ottelusarja johto tähän. Ensimmäinen erä. Darren Levi. Sanoinko mä sen vieläkin väärin? Devon Levi. Sori. Anteeksi Leville. Jos kuuntelet tätä suomenkielistä franchise-live. Ensimmäinen erä. 1-1. Evan Bouchard on se YV:llä ja Brandon Saad. Toinen erä. Siis Bouchard on ollut aivan liekeissä ja sieltä Leon Draisaitl. Kiva nähdä suokin tässä ottelusarjassa. Ottelusarja ensimmäinen. Näin. Olisiko ekalla kaudella kannu? Meillä on chanssi siihen kyllä. Siis se miten tää joukkue pelasi alkukaudesta, niin kaikki mahdollisuudet. 10 jäljellä. Mitä keksi? 5, 4. Nyt ei suleta ottelun lopussa. Ja näin. Oli kyllä... Siis vitsi oli mestarin veto laittaa toi Levikin maaliin. Kamo. Mertsi tulee huuta. Mainokset mulla on aina ollut defaultilla livessä. Niitä tulee kun Tube sanoo, että niitä tulee. Mutta totta kai siis, jos te haluatte, että kontenttia tulee, niin mainoksia on näissä liveissä. Niistähän mä saan mun tulot, että it is what it is. Tässä on muuten tämän vuoden draft class, ei ole katsottu. Gavin McKenna, Stenberg, Verhoffi. Nyt ei ollut muuten scoutteja, me pitäisi scoutit laittaa seuraavalle kaudelle. Sitten Lorenssi. Tossa noin. Sä oot laittanut 3 kertaa nyt saman viestin. Nyt joudut kyllä bännille tosta. Jaksa katsella tommosta. Ehkä se 2 kertaa riittää. Sitten laitetaanko me... Mitä mun pitää katsoa? Mun pitää katsoa jotain. Eikä tässä mitään pidä tehdä. 5. peli. 5. peli Vegasissa. Meillä oli vähän vaikeampaa ne ekat 2 vieraspeliä, niin toivottavasti saadaan tää nyt vieraspoikkeja. Ei tarvitse jännitellä yhtään sen enempää. Ensimmäinen erä. Edmonton vastaan Vegas. Ja Kasperi Kapanen, heräähän se. Laitetaanko vähän tähän? Toinen erä. 1-1. Ja 3. erä. Mennään minuutti kerralla. Edmonton vastaan Vegas. 30, siis Vegasilla on tosi paljon vetoja tähän sarjaan, jotenkin tuntuu. Taas 34 laukausta. Mut Levi niinku jatkuvalla syötön. Ja Evan Bouchard. Lähteekö Edmonton kannujuhlin Leville vai Ruka? Kyllähän ne Levin johdolla lähtee Leville. Ei vitsi, oli sarjavoitto lähellä. Joo, nyt pitää mennä kattoo jo. Tai ei. Pitääkö mennä vielä, hei? Me johdetaan kuitenkin 3-1. Jatkoaika. Mennäänkö kattoo vai mennäänkö simulaatiolla chatti? Haluatteko te nähdä sarjan ratkaisu?
Ei, juu. 50 Simu. Joo, mennään Simulla nyt. Laitetaan 5 poikki. Ei meidän tarvii jännittää sitä Vegasia. Hei. Noniin, tää on tärkeää jatkoa ja alku nyt. Erän alkuvaihe on kaikista tärkein. Se määrää usein koko loppuerän tahdin. Noniin, kamo. Tarvitaan se seuraava. Vegas Unille 45-30 ja YV. Nythän se ratkaisee. Ei tehnyt McDavid ja Draisaitl sarja katkolla YVllä, hei. Siis Levillä on melkein 50 torjuntaa. Ja taas YV. 2 YVtä. Ja mennäänkö toiselle jatkoajalle? Herran jumala, mikä thrilleriä sieltä. Leo Draisaitl, isäntä. No onpa vaikea peli. Leon Draisaitl ja näin. Vegas Golden Knights putoo Edmonton Oilersilla 4-1 ekalla kierroksella. 47 voiton Vegasissa. Tää voi oikeasti olla ekan kauden muutoksilla. Tolvanen sisään, Olesiak sisään, nuori Howard sisään farmista, uudet veskarit. Niin. Come on Edmonton fanit. Uskotteko? Nashville vastas seuraavaksi. Eli Nashville tosta noin. Hughes, Brad, Meyer, Mercer, Evan Rodriguez, Hischer, Kotter, Noisen. On kova top 6. Mä tykkään top 6. Vähän hiipuu kyllä 3 ja 4. Kyllä niin kuin kyllä mä sanoin, että Vegasin hyökkäys oli äsken parempi. Eikö miksi? Mitä vittu? Anteeksi. Mitä mä teen? Mitä? Siis, mitä mä oikeasti teen? En tajua. Mitä ne kuvittelee saavuttavansa? Se on kyllä niinku välillä, niin se oli niinku yhden ohipeli, se oli, yes. Nashville Predators. Stamkos, Forsberg, Marchessaultti. Schaefer, Sveskov, Evangelista. Ei riitä. Siis Marchessault, Stamkos, siis on vanha. Aika sama jengi, mikä Nashville on IRL:ssäkin, mutta miten tuolla ykkösellä, tai varsinkaan näillä niinku 2-4 kentillä, niin miten voi riittää? Siis joo, sulla on Roman Josi pakistossa, mutta muut pakit aika heikkoi. Saros on 84. Ei voi riittää, chatti. Tää on pakko olla sweepi. Mitä chatti sanoo? Paljon sarja menee. Mennään samalla katsomaan, mitä ympäri NHL tapahtuu. Täällä on Nashville on voittanut 7 Kingsia. Ja Kingsi oli meidän Divarin 1. Siis oikeasti, sori mä niistä. Noniin. Sitten. Colorado voitti Chicago 4-1 ja Dallas otti revanssin Minnesotasta IRL:stä 4-1. Tulee kova konferenssifinaali kyllä, jos sinne päästä. Ja siellä on Toronto voittanut Detroitin, siellä on Tampa vastassa ja sitten on Philly vastaan. Oliko Buffalo? Alright. Kerrankin äkki playerista jatkoon, niin kasetti aivan sekaisin. Onko ikinä ollut franchisea, missä ollaan ekalla kaudella päästy ekalta rundilta jatkoon? En muista, onko. Nyt joku franchise-fani voi sanoa. Mutta joo, nyt on vähän erilainen joukkuekin. Kamo, simuloidaan se heti. Mennään. Edmonton vastaan Nashville. Mä ootan 4-0 tai 4-1 sarjaa, kun katsoo Nashvillen rosteria. Mutta siis GM Tammenpää, muistatte varmaan jotkut Anaheimin kanssa, siis franchisessa. Niin voi. Silloin oli samanlaisia nippuja Calgarylle. 2 kertaa hävittiin niille. Mutta nyt ei eletä sitä. Tää on ihan eri jengi. Tätä mä meinaan. Siis miten tää voi olla mahdollista? Toinen erä. No niin, sieltä herättiin. Nurse ja Draisaitl. 3. erä. Nashvillellä on puolet enemmän vetoja kuin meillä. Ja niin oli kyllä, siis täytyy sanoa, että Vegasikin voitti meidät vedoissa niin kuin tosi monta kertaa. Steven Stamkos YV:llä. Levi jopa tietyllä tavalla pitänyt pystyssä. Tuleeko katulätkää? Tulee jo. Se on kesäkuun ekana viikonloppuna. Muistaakseni ei voi olla totta. Ja Nashville varastaa kotiedun. Puolet enemmän laukauksia kuin meillä. Me ei tultu nyt yhtään hereillä tähän ottelusarjaan. Siis ei niinku yhtään. Pysähdy. Mihin? Lähin peil. That's where the fucking problem is. Voi, nyt pitää joka ajan katsoa peiliin. Mitäs katsotaan noita Nashvillen runkosarjatilastot, ihan kiinnostaa. Päästetysmaaleissa 7, tehdyissä 7, päästetyissä 11, YV, ei kun nää on muuten Poffeen tilastot. Mutta joo, ne tekee enemmän maaleja kuin me. Miten se voi olla mahdollista? Näiden playoffien perusteella ainakin. Me ei lähdetä vielä muuttaa mitään. Ehkä meillä on niinku, mä mietin sitä, että meillä
Meillä on se Höfferi. No miten se, mä oon nähnyt tästä mun lausumisesta valitettu. Höfer. Joel Höfer. Niin me voidaan laittaa Höfer jossain vaiheessa askiin, mutta Levillä on 5 pelin 4 voittoa, 94%. Levi on ollut siis ihan käsittämätön. Mitä ihmettä. Se äijä tulee pikkasen kehittyä tämän jälkeen. Tai emme näe sitä kehitystä, kun me voitetaan se. MP Toronto ykköspikki. McKenna tulee sieltä niin, ja Matthews tekee taas 60 maalia kannun nousta. Niin. Ensimmäinen erä. Ei jumalautaa. Josti, missä kentässä edes pelasi 2 häkkiä? Toinen erä. Ei, mä en siis jaksa tätä. Me voitettiin toi Vegasin 4-1 ja sitten täällä tulee niinku tämmöisellä jengillä. Ja, siis mä tiedän oikeasti, mitä pidemmälle tässä franchisessa mennään, jos sitä kannu ei tullut, niin mä rupeaa pikkasen kuumottaa toi Benny-hyppy oikeasti. Ja sitten jos me ollaan jossain 7-kaudella ja sitten tämmönen niinku Nashville Paska Predators jollain niinku 50-80 niinku jengi tämän 80 overalla ei tule niinku voittaa meidät, niin pikkasen palaa niinku kasetti. Siis mitä täällä tapahtuu? Noniin, en mä simuloita koko peli, en mä. 6-2. Nashville voittaa molemmat pelit meidän kotona. Siis... Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Noniin, nyt menee Höfer sisään. Aivan käsittämätöntä. Nyt pitää jotain muuttaakin. Ei... Mä vähän pelkäsin, että ehkä näin voi käydä, mutta en mä nyt niinku odottanut, että näin käy. Mitäs se Hovardi on pelannut? Okei, nyt laitetaan niinku pelaajia niihin kenttiin, missä ne on. Ketkä on suorittanut, niin pelaa nyt ylempänä. Okei? McDavid 8, Draisaitl 5. -2 Draisaitl. Ykkönen ei jotenkin toimi. Bouchard 5. Siis me ei tehdä maaleja. Roslovik, Nurse, Volmani miinuksella. Nurse, Volman miinuksella. Siinä on pari. Otetaan vähän nyt pakistoakin, ehkä ekaa kertaa tällä kaudella muutoksia. Nyt jos me ollaan 2-0 Nashvillelle, molemmat pelit kotona niinku hävitty, niin sit pitää jotain muuttaakin. Nurse menee ykköspariin Bouchardin kanssa. Ei herran jumala. En mä noin voi tehdä. Nurse menee kolmospariin. Jes. Olesiak Walmanin kanssa. Joo, ei voi. Mä laitan Walmanin vaikka 2. Pieniä muutoksia tähän näin. 6 YV-maali. Okei, korjataan siis alivoima. Haluaisinko mä kokeilla tätä? Pieni riski, mutta musta tuntuu jotenkin, että sen jälkeen kun sä hävit 2 ekaa pelisarjassa, niin ei ole hävittävää. Eli mä laitan Leon Draisaitlin kakkoskenttää. Tää ei toiminut tää Hyman McDavid silloin, kun mä testasin tätä runkosarjassa, mutta jos mä kokeilen niin kuin Draisaitl, Nugent-Hopkins, Roslovik on miinus. Mä kokeilen Hyman McDavid Savoin, mä kokeilen sitä vaan. Tai sitten mä laitan McDavidin viereen, mä laitan Tolvasen McDavidin viereen, se tarvii maalintekijöitä. Eli se ruokkii Hymania Tolvasta. Joo, toi voisi olla aika hyvä. McDavid ei tarvitse mitään syöttelykaveria, se dominoi siellä keskenään. Mä laitan nyt Frederikin toho. Hovardi on ollut vähän hiljaisempi playoffeissa. Mä nostan mun parhaat overallit vähän ylemmäs. Mä laitan Hovardin, Kapasen ja Janmarkin samaan. Kapanen menee nyt takas keskelle. Sitten YV:llä Draisaitl, Bouchardi, McDavid. Joo, YV ei ole mitään, mutta AV. Miksei AV toimi? Henrike ja... Nyt tehdään niin. McDavid, meidän tähdet pitää estää, tai meidän tähtien nyt pitää estää noitten ykkönen. McDavid ja Draisaitl menee kylmänpiileästi ykkös-AV:lle. Ihan oikeasti. Sitten kakkos-AV:lle. Mä tykkään melkein tästä jo. Mä laitan meidän starat vaan tänne. Rostovik, Hovardi ei ehkä, Hovardille ei riitä tänne. Mä laitan tohon Henriken tähän näin. Mä annan iso rooli meidän ykköspelaajille tuolla ykkös-AV:lla. Ehkä parantaa. Noustaanko chatti tässä sarjassa vielä? Nyt pitää tulla sitten, hei. Big boys need to be big boys. Jotain pitää tapahtua nyt. Vai meneekö Nashville Conference-finaaleihin? Tää on pakkovoitto. 3-0 ottelusarjassa ei voida mennä häviöllä. Nyt mennään minuutti kerrallaan. Nyt ruvetaan olemaan sen verran kriittistä vaihetta tätä kautta. Minuutti kerrallaan. 2 YV:t heti, hei. Come on. McDavid, Draisaitl, Bouchardi. Ei kukaan tee. 11 laukausta. Nashvillellä 5. Toivotaan, että Höfer nousee kanssa esiin. Oliko vaan Vegasia vastaan niin kuin Levin semmonen suoren veto? Heti tulee kapukko hakkuu Nashvilleen katuu. Oi. ...23-7 laukaukset. Meillä on 3 kertaa enemmän laukauksia kuin Nashvillellä. Ja Konsta Helenius? Anteeksi? Mä en nähnyt sitä niitten rosterissa. Okei, ehkä mä olin ihan sokea. Eli siellä on Helenius saatu Nashvilleen. Mitä ihmettä? No niin, ja sit mennään. Ja Roslovik.
Noniin, Roslovic YV:llä. Ei edes ollut YV. Meillä on 20 vetoa enemmän. Jengi on tullut pelaamaan. Tekiskö se YV pikkuhiljaa? Luulisin, että meillä olisi ihan niinku ok pelaajat sinne. Ihan ok. Mennään, totta kai me mennään jatkoajalle. 2. YV, please! Ei voi olla totta, chatti. Ei voi olla. Eki uhoo Nashville tuolla. Nashville-fanit on ihan raivoissaan chatissa. Kausi katkolla. Onks meillä 3-4, siis vähintään 3 YV tähän peliin? Ja ei maalia. Leon Draisaitlilla ja kumppaneilla. Okei, tää on ainakin toiminut nyt Nashvilleä vastaan, että McDavid ja Draisaitl pelaa erikseen. Vaikka me on tehty maaleja, niin 41 vetoa meinaa kyllä sitä, että meillä on paikkoja ollut. Onko vaan ollut niin ylivoimainen Juuse Saros? McDavid. Hanaa, kattokaa nyt sitä! Ei! Toi McDavid on ylivoimainen. No niin, painettavaa. Ja Steven Stamkos. Ja sit vielä on katkolla. No ei oo vielä katkolla, mutta ehkä niinku periaatteessa se on katkolla. 0-3, ihan sama kuka jengi vastassa, niin 4 peliä voittaminen putkeen, niin aika vaikeeta. Ja Tolvanen! Ekholmi ja Jack Hyman! Nyt oli jäätävä iso maali, hei. Come on! No niin! Ja sieltä tultiin. Zach Hyman maali edestä omalta tontiltaan ja uudistettu ykkönen suorittaa. Ai että! Mihin paikkaan Zach Hyman nousee esiin? Ja oli tärkeitä ketjumuutoksia. Jengi oli aivan eri ilmeellä tuolla. Ja 1 maali vaan päästiin. Höfferkin oli hyvä. Nyt mä ilmeisesti sanon sen hyvin, kun jengi ei valita. Ja näin. 4. peli Nashvillessä. Ryöstetäänkö kotikenttä etu takas meille? 3 peliä pelattu tässä sarjassa ja vierasjoukkoja on voittanut joka peli. Hei, come on. Taas mennään minuutti kerrallaan. Edmonton vastaan Nashville. Heti meillä on 7 laukausta. Ai että me oltaan tultu nyt hienosti noiden ketjumuutosten jälkeen. Oliko se vaan, ja näin, Darnell Nurse. Siis Nurse laitettiin 3. pari ja siellä tapahtuu. Oliko se vaan, että McDavid ja Draisaitl laitetaan niinku erikseen? Mut muistatteko runkosarjassa, kun kokeiltiin, niin hävittiin kaikki 4 peliä silleen. Mutta ehkä se playoffeissa sitten on parempi saada enemmän syvyyttä. Zach Hyman, mikä isäntää. Ja Isaac Hovardi. Toikin oli kyllä kova nostaa tuolta noin. Noin, ja öljytuho, just näin. Nyt tarvii juontaa vähän vettä. Ja Henrike. Uskotteko kotona? Uskotteko kotona? Peli on 5-2. Noniin. Mennäänkö? Toi jengi on kyllä ihan älytön aina kun meet kattoo. Joo, ei oo tommoista tekemistä näkynyt viimeisissä franchiseissa. McDavid vaan liitää tuolla ja... Joo, nyt voidaan kyllä simuloida, tätä ei suleta enää. Ja come on! Näin, sarja on 2-2, me ollaan back in business. Me lähdettiin vähän huonolla jalalla tähän näin. Mut silloin kun vähän tiedätkö kun heräät aamulla, sä katot, että sä herät siellä maanantaihin, sä herät siellä Nashville Predatorsiin ja sulla on sitä unihiekkaa siellä silmässä. Niin välillä se lähtö siellä päivään niin voi olla vähän heikko, mutta nyt päästiin niinku sängystä ylös ja homma toimi. Sarja 2-2. Meni muuten jotain silmää, kun hieroin tota äsken. No, sehän meni hienosti. Ei helvetti. Noniin. Ja Game 5 kotikentällä. Voitettaisiko vihdoinkin kotona? Ensimmäinen erä. 1-1. Savo ja Forsberg. Toinen erä. 1-1. Ai saakeli. Ja sieltä Ryan Nugent Hopkins. Vitsi, mitä mulla on silmässä? Hei, nyt ette anna maaleja sille. Ärsyttävää. Tiedättekö te, kun teillä jää silmään jotain jumia, että saa sitä pois? Noniin, nyt tuntuu aika hyvältä. Ja 5 minuuttia pelin jäljellä. Onko siellä 4, 3, 2, 1. Ja siima on annettu Nashville Predatorsille. Tuokaa jo se konferenssifinaali. 2 peliä aikaa nyt naulahtaa Nashville tästä. Nashvillen kotikaukalos. Meillä on 3 peliä voitettu putke. Jes, ja eteenpäin mennään. Nashville saa kyllä ihan sikarapaa tällä hetkellä chatissa. Kotifanit buuaa Nashvillelle, heittää nyt roskia sinne vieraskaukalle jäällä. Ensimmäinen erä. Onko sarja paketissa chatti? Ensimmäinen erä. 1-1. McDavid ja Kemel. Kumpi on parempi? Toinen erä. Ja sieltä Hyman ja Frederick. Ja nyt me saadaan tasaiselta rintamalta maaleja, kun Leon Draisaitl on kakkoskentässä. Hienoa. Ja Hague painaa. Noniin, 10 jäljellä. Mennäänkö Game 6 jatkoajalle? Olis kyllä sairas. Se pitää mennä kyllä kattoo.
Viimeinen minuutti. Noniin, come on chatti. Nyt tää pitää laittaa pakettiin nyt. Pitää laittaa pakettiin. Ei mennä sinne Game 7. Ei mennä sinne Game 7. Tää naulataan nyt. Tää naulataan nyt. Pidetään hommat kunnioittavana. Joo, ei liikaa roostella ketään chatissa. Noniin. Let's go. Oi ja Zach Hyman. Vitsi toi Hyman on isä. Sitä on ykkönen muutenkin. Oikeasti, oisko jopa ykkönen toiminut Draisaitlin ja Hymanin kanssa? Mitä ärsyttävää pitää koko niistä. No, ei mitään. Ja painetta. McDavid, Stamkos. Marshall. Forsberg. Mitä keksi? Poppa. Hyvä on. Ja McDavid. Nyt hanaa McDavid. Kato kun se liitää tuolta. Kato nyt sitä! Ei, pakkohan. Siis jos mä oon niinku feilannut niinku totaalisesti aivan kaikessa, jos me ei tolla ajalla tulla samaa Stanley Cupia 8 kaudessa. Se tulee ihan oikeesti nyt. Edmonton. Mitä te teette IRL:ssäkin? Pitäis kannu olla noussut jo. Oh my god. Ekholmi. Henrik oikealta. Henrik. Sitä pöhinään chatissa. Ja ai että kun Valman laittoi nätisti sinne penkille. Roslovikki. Menettää. Barroni. Siis eihän Nashville pääse edes meidän alueelle. Josti on tehnyt kyllä pari maalia tässä näin. Barron. Ja muuten Höffer on ottanut vakuuttavasti niinku ton ykkösmaalivahin paikan tässä sarjassa. Peli vaan, ei. Otas kakkos erään. Näin. Öljytkö oma lempijengi, niin ai että. Joo, kyllä se on varmaan kiva nähdä, kun oma lempijengi pelataan franchisea. Tai ei aina. Anaheim franchisesta tuli kyllä vähän valituksiakin. Anaheim paneelta. Roslovik, mitä keksi? Ei. Sveskov. Evenglista Skeille. Loistavaa torjuntaa. Ei mene noin. Olesia. Nyt viedään... Tuhotaan nyt sen... Kaikki Nashville usko nyt. Hyvä Draisaitl. Olisiko Draisaitl... Ai, poppasi ikävästi keskellä. Onko Draisaitl ollut jopa vähän hiljainen? Mennäänkö? Hyvä on. Boston on kyllä ihan kiva joukko. Mitä mä näen siellä chatissa? Nugget Hopkins. Ai että. Vähän riskillä laitetaan keskelle. Ei me tarvii ottaa tommosia chanceja, Roslovik. Loistava torjunta Sarokselta. Saros on tehnyt kaikkensa Edmontonin tai ton Nashvillen maalissa tähän näin. Josi. Roslovik. Eeli Tolvanen. Mitä keksii Eeli? Antaa lämärillä ja Saros on aivan sekaisin siellä, mutta saa kiekon kiinni. Ja älä viesplatti! Aivan yhtäkkiä tuli toi läpäri. Ja me mennään Game 7. Ai. Perkele. Tuolla kiekolla ei ollut sekuntia. Tämähän on totaalinen farssi. No, chatti. No. Game 7, hei. Game 7. Noni. Tarvitaan hei nyt. Huttia tulee kyllä eressi. Kisoja ajamaan nyt tosi kiireinen, mutta katsotaan. Onko 7. peli, hei? Onko 7. peli? Is it time? Is it? It is. Noniin. Kamo. Big boys need to be big boys. Big boys need to be big boys. Game 7. Ei meillä ole mitään hätää vielä, hei. Ei mitään hätää. Me ei ole mitään hävitty. Vähän tulisi mielellä laittaa Levi maaliin, mutta Höfer voitti meillä kyllä 3 peliä tästä näin. Kamo. Minuutti kerralla. Heti mennään konferenssifinaaleihin. Luulot poistat Nashvilleltä. Me ollaan huonompi, kun mä luulin, että me oikeesti hävitään tälle Nashville tää sarja. Ja YV. Come on, Leon Draisaitl. Anna sitä hyvää. Ja mikä tää Viesplatti on? Mitä he... Noi. Ja hereillä nyt, oisko pitänyt laittaa Levi maaliin? No ei voi jossitella 5 minuuttia jäljellä. Ensimmäistä erää. Älä Nashville YV:llä, se on ollut aika hyvä se YV tässä sarjassa. Ei voi olla totta. Ensin toinen erä. Come on, noustaan vielä. Mun on...
Kahden marin johtoasemassa tuppaa käymään näin, jos alkaa löysäilemään. Noin, kato, mä sanoin! Ei saa ruveta löysäille 2 maalin johos. Ja sieltä tulla. Noniin, ei vittaa Nashville YV, huhhuh. Pelitasoihin me voitetaan tää oikeesti. Voi perkelee! Ois pitänyt ottaa se O'Reilly pois sieltä Nashvillestä. Se oli muuten varmaan loukkaantuneena. Mä en muista nähdäni O'Reillyä siinä. Benny hyppy lähestyy vielä vittu. Noniin. Viimeinen erä. Noniin. Bring something on the table! Nyt on tuotava jotain sinne Olli Jokisen pöydälle. Ihan oikeesti nyt. Joka ei. Connor McDavid ja Leon Draisaitl. Kaikki taas on YV. Katseet kääntyy. YV! Tehkää nyt, Herran Jumala. Miten me oikeasti Game 6 oli kaikki saumat. Noin, 5 minuuttia. 4. Come on, Draisaitl, vielä tulla. 3, 2, 1. Loppuuko chatti? Loppuuko kausi? Ensimmäinen kausi Nashville Predatorsille. Paljon huonompi joukkue kuin me paperilla, mutta se rupeaa olemaan aika normaalia näissä franchiseissa jo. Ja sillä nyt ei ihan hirveästi ollut merkitystä. Niin kuin yleensä. Noniin. Come on nyt. Nyt tullaan tasoihin. Onks meillä 1 siellä? Me melkein haluaisin Draisaitlin ja ton McDavidin nyt samaan kenttään. Meillä on joku 3. kenttä täällä. Ihan oikein. Toiseen suuntaan se peli. Wallman. Janmarkki. Ei 3 ei tee kyllä yhtään mitään. Me tarvitaan 1, hei. 1, mä vaihdan suoraan. Riskillä 1 vaan. Noin, sieltä 1 aski. Roman Josi. Ei voi kävellä! Iso koppi, Höfer. Viiva. Ja Leo Draisaitl! Mitä jalkojen välistä? Haiman! Syöttää vielä! Haiman, vedä! Bouchardin, come on! Ja Draisaitl tulee niin isoilla ballseilla, että ei oo ikinä nähty. 2 maalia vikaa 5 minuuttia ja peli on tasan. Come on! Tämä on isku! Se ei ole isku vyödalle! Se on isku maaliin! Ai että! Ja Connor McDavid kentälle. Connor McDavid kentälle ratkaisema. Iso! Tää on hauska jotenkin erilainen franchise, kun heti lähtee jotenkin. Ei tarvii ottaa 4 vuotta, että pääsee johonkin konferenssifinaaleihin. Mut hei, vielä maali tehtävänä. Noniin. Ja sieltä Connor McDavid, Ekholmi. Ja lisää tulee. Ai että, kattokaa kun jengi ei me kotona hävitä Game 7 tässä tilanteessa. Tää on aivan meidän matsi. Marchessault, Connor McDavid, Ekholmi, Levyyks, Stamkos, Forsberg, Ekholmi, Haiman, McDavid, Bouchardi, anna mennä! Ja Saros torjuu. Jatkoaika. Ai että chatti, kuka tekee jatkoajalla voittomaali? Oi, mikä tilanne. Jatkoajan alku. Pitää olla hereillä siihen. Erän alkuvaihe on kaikista tärkein. Se määrää usein koko loppuerän tahdin. Noniin. Haiman, McDavid, Bouchardia huudettu, Wiseman huudettu. Mä tykkään, että kukaan ei huuda Stamkos vetää vaan. Just oli sanomassa, että tykkää, että kukaan ei sano Nashville pelaajia sieltä se tulee. Dry ykköskenttä. Mut ei, siis Dry ykköskenttää me oltiin häviöllä 2-0 tätä ottelusarjaa. Mulla on Draisaitlin voitettu kaikki pelit 2. tässä sarjassa. Josi. Tolvanen. Niin no periaatteessa jatkoajalle. No ei, äskenkin 2 kyllä tasotti. Bouchardi. Nyt Bouchardi hei malttia sen kiekon kanssa, jos sä haluat pelaa täällä enää. Connor McDavid! Ei! Vitsi toi äijä on ylivoima. Se on ihan samanlainen tässä simulaatiossa kuin IRL:ssä. Siis ei kukaan voi estää tota. Kävelee vaan Stamkos. Kiinni se Stammeri nyt. Ei! Hyvä. Bouchardi. Tolvanen. Nyt se McDavidille se kiekko. Josi. Ja Game 7. Kyllä Game 7 jännitys näkyy. Kuka sen ratkaisee? Eli Tolvanen. Bouchardi. McDavid. Hanaa nyt McDavid. Ja Haimanille. Zach Haiman. Mitä keksii? Ratkaisu ja 1 pelin jatkaa tähän sarjaan. Connor McDavid. Onks vähän puskemista? Puskusyöttö McDavidilta siellä keskellä. Marchessault. Sveskov. Loistava niitti Ekholmit. Loistava niitti. Ja toiseen suuntaan. Mutta jotenkin niin oudut kannattaa Edmontonia. Tää on jotenkin hassu.
laidasta. Verdix. Ei mihinkään. Ei, ja Conor McDavid, loistava paine, Olesiak, Roslovic, McDavid ei laito. Siinä oli kyllä sauma. Olesiak. Älä menetä sitä. Tarvitaan kakkoskenttä, Frederikki. Meillä on väärä kenttä nyt. No en mä voi nyt sitä lähteä muuttaa, josti. Evenglist. Loistava puolustus. Wallman. Olisiko pakki tohon noin? Wallman. Älä syötä ohi. Hei. Kuka menetti laidassa? Josti Evenglista, mikä torjunta Höfferiltä. McDavid, nyt tarvitaan vaihto. Olisiko McDavid syvään vaan? Roslovic, nyt vaihdetaan. Joo, kakkonen kentälle. Syvä ja vaihto, tää on itse asiassa hyvä. Mä tykkään tästä. Kakkonen taas. Ja Nuke Topkins, meneekö? Ai, ja Jack Roslovic! Isäntä! Ai että kun tuntuu hyvältä. Mä oon general managerina niin monta pettymystä kokenut, mutta se loppuu tähän franchiseen. Se loppuu nyt. Tää on se franchise, minkä porukka tulee vuosien päästä muistaa. Tässä se kelkka kääntyy, kun kaikki kannat nousee. Come on! Noniin. Hei. Ja mikä sarja? Nyt oli hieno sarja kyllä. Annetaan respect. Nyt oli muuten vähän ikävästi skippasin ton kättelyn tossa. Mä pyydän anteeksi. Mutta on kyllä niinku, mikä sarja? 2-0 oltiin häviöllä. Nashville, päästään 3-2 johtoon. Nashville tasoittaa Game 6 jatkoajalla, me voitetaan Game 7 jatkoajalla. Draisaitl tasoittaa viimeisellä minuutilla. Ihan sairasta. Noniin. Sitten on vastassa se franchise-moden, jos mun pitäisi valita se kruunun jalokivi, se vaikein joukkue. Tai sanotaan näin, että jos tekis franchisea, niin helpoin joukkue voittaa Stanley Cup. Jos joku joukkue pitäisi sanoa, että hei, tiedätkö Matikaisen sanoo voitto tai kuolema, sanoo, että yhden jengi, jolla pitää voittaa franchise-modessa, niin se olisi tämä, joka nyt on vastassa. Nimittäin Colorado Avalanche. Siellä on aikaa mukava nippu, mutta niin on meilläkin. Nyt on heavyweight matchup. Maaleja saatetaan nähdä. Kadri, McKinnon, Nichushkin, Lehkonen, Natchez, Landeskog, O'Connor, Nelson, Roy. Mutta onko loukkaantumisia vai onko Natchez on pudonnut 86 overalliin? Mitä ihmettä siellä tapahtuu? Onko siellä kopissa siellä on jotain riitoja. Hei, Nathan McKinnon on ottanut Martin Natchezin kermaperunat aamiaispöydässä pois ja se näkyy Natchezin motivaatiossa overallissa selkeästi. Pakisto, no siis sairas. Mutta kakkos- ja kolmospari, hei. Kakkos- ja kolmospari ei ole niin hyviä, mutta toi McKinnon. Natchez on yleensä 93, 94. Nyt tää on kyllä meidän etu, että se on tällä hetkellä 86. Blackwoodi, Vechewoodi. Ei ehkä ollut jopa paperilla niin hyvä edes, mitä mä oletin. Äkki älä huoli, McKinnon vetää tyhjästä ohi, jep. Paljon päättyy sarja. Edmonton vastaan Colorado. McDavid 14 pistettä playoffia, Hyman 11. Draisaitlilla vaan 10, -2, mutta 7 maalia ja aivan niinku mammuttimaisia maaleja. Draisaitl on kyllä isojen pelejen mies tässä sarjassa. 4-2 Avs vielä, 4-2 Avs, 4-0 Avs, Avskihin 6. Chatti ei usko finaaliin. Pudotuspelikaavio. Siellä on Toronto tai Philly tulos vastaan. Ai että, onpa jotenkin seksikäs top 4. Tää kun oli CRL:ssä, niin huhhuh. Sitten mennään. YV on tosi huono. No 20%. Aika sama kuin Coloradolla. Tossa näkyy tilastot. Mut siis Colorado tekee melkein 5 maalia per peli. Herran jumala. Meillä on 283 tehtyjen maalien keskiarvo. Meillä on kyllä jatkunut se, mikä jatkuu runkosarjassa. Siis ei tehdä maaleja. Mutta sitten mennään. Ollaan tehty ne tarvittavat. Eka peli Coloradossa. Nyt ei tiedä yhtään mitä odottaa. Ensimmäinen erä 1-0 Coloradolle. Nathan McKinnon. Meillä tulee koko franchisein tää länsi tulee menee tämän joukkueen tämän vitsin Coloradon kautta. AV-kunto alle 80 pinnanen. Niin, Nashville teki 6 YV-maalia yhteen peliin. Me muutettiin AVt sen jälkeen. Toinen erä. 2-2. Hyvä. Isaac Howard ja Zach Hyman. Kolmas erä. Mennään minuutti kerralla. Mä voin näyttää jengin tämän jälkeen, jos tulitte just paikalla. Come on nyt. Olisi massiivista varastaa se kotietu
sieltä Denveristä, Game 1. Taas YV. Vähän niinku laimea ollut YV. Siis ei se 20% katastrofi ole, mutta ei se nyt hyvää YVtä on näillä pelaajilla, ketä meillä on. Mennäänkö heti jatkoajalle? Ollut kyllä aivan 50-50 peli. 33 ja 36 laukaukset. Mennään vaan simulaatiolla. Kuka ratkaisee tämän matsi? Kuka nousee esiin ja se on tällä kertaa Brock Nelson. Ikävästi kääntyi Avalanchelle Game 1 ja läpi. Joo, no sit voi sanoa tälle jaksolle hyvästi, ekalle kaudelle hyvästi, että Connor McDavid on sivussa. Joo, mitäs vittu? Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Aika paha. No aika paha. Mä kieltämättä kuvailisin tilannetta aika pahaksi. 6. kesäkuuta, se on koko tämän sarjan sivussa. Joo. No mitäs sitten? Okay. Mitäs sitten? Mitä me tehdään tälle? Okei. Kuka? No Dakki. No se on rooli 4. Nouseeko Colton Dakki nyt tuolta scratchista? Ei kun Hovardi pysyy. Kenet laittoi? Hetkinen. Kuka tuli scratchista? Ei kun niin Podolskin tulee scratchista. Tai Kapanen, kumpi ikinä siellä penkillä olikaan. En mä muista. Ei voi olla totta. Okei, mietitään nyt. Mä tekisin melkein silleen, että mä laitan Hyman, Draisaitl, Hopkins 1. Kaikki meidän parhaat 1 ja me toivotaan. Siis nyt me niinku rukoillaan, me toivotaan, että me voitais jotain. Meidän pitää voittaa 4 peliä 6 Coloradoa vastaan meille Connor McDavidia joukkueessa. Savoi Kapanen, hei nyt. Mä otan Suomi-kemiat tähän 2, enpä otakaan, kun tulee plus-miinus kemiaa. Okei, onko Savoi 3 keskellä tai Frederikki ja Savoi 3 laidassa? No ei tää nyt niinku ihan jätejengi on näinkään, siis oikeesti. Mut kyllähän niinku ilman, no kyllä se 2. on aika jätettä. Sitten Bouchardi, Ekholmi, Nurse, Wallmani. No kyllähän se nyt olisi, kyllä Connor McDavid se silti Stanley Cupin, vaikka Edmonton voittaisi. Ja hei, McDavid tulisi finaaleihin takaisin, ei hätä. Mut kyllä huonolta näyttää. Meidän pakisto toimi paremmin. No nyt pitää Nursen kyllä nostaa esiin. Mä pidän Nursen tässä näin. Joo. En mä tiedä. Ei nyt rukoillaan. AV oli ollut huonoa, mut ehkä se nyt parhaalla kentillä taas on sit erilainen. Mä laitan kyllä, siis Draisaitl, joo se on laukojen paikalla, AV:lla. Kapanen, Hyman. Ei Kassu Kapanen ei oo kyllä AV-sentteri. Laitetaan Leon Draisaitl. Mä laitan mun parhaat pelaajat tohon AV:lle. Se on ehkä toiminut nyt vähän paremmin kuin mä tein niin. Jan-Mark Henrik, toi näyttää ihan hyvältä AV-ketjulta. Roslovik Hopkins. Joo, toi on. AV näyttää mun mielestä ihan hyvältä. Ja Höferillä mennä. Me puhuu McDavidille. No hetkinen. Mikä loukkaantuminen sillä oli? Mä en kattonut yhtään. Voidaan me puhua, jos se haluaisi. Hei, McDavid, come on nyt. Konferenssifinaaleissa. Hei GM Tammenpää, kiitos, että kysyit, miten minulla menee. Joo, se on aika tärkeää. Keskustellaan nykyisestä vammastasi. Mitä se lääkäri sanoo? Lääkäri sanoi, että kipeä jalka pitää mennä poissa jonkin aikaa. En odota näiden pudotuspeleen menevän näin. Käydäänpä vaihtoehtoinen läpi. No, siis mä haluaisin, että sä pelaat. Pelaa. Lopeta keskustelu. Joo, ei. McDavid ei tuu pelaamaan. McDavid haluu levätä. No, ei mitään. Game 2, Coloradoa vastaan. Nyt ollaan nyt sit toivotaan niinku kaikkia maailmoja tähän peliin. Mä en tiedä, miten tää pitäisi niinku... Niin. Ja sieltä Nathan McKinnon aivan saman tien. Ensimmäinen erä. 2-0. Taitaa olla ekan kauden osalta hyvästi. Toinen erä. Ei meillä ole... Siis viet meiltä Connor McDavidin pois, niin mitä me tehdään? Mitä me tehdään? 4-1, ei mitään asiaa. Ei mitään annettavaa. Ei joukkueella ole mitään annettavaa. Mut me syödään se paska, ei se mitään. Syödään paska ja mennään eteenpäin. Hei, nyt joka äijän pitää antaa aivan kaikkensa tänne joukkueelle. No ei tarvitse goals against anymore. Defend! If you struggle offensively, defend! Bring something on the table! Laitan Nursen takas kolmospariin.
Hyökkäys. Savoikin on sairaalalaukus. Mä laitan Savoin nyt kakkoseen. Kokeillaan. Ehkä mä kokeilen. Haimanin on kyllä pakko olla ykkösessä. Mä laitan vaikka Tolvasen ykköseen. Hopkinsin kakkoseen. Ehkä jotain. Tai Isaac Howardi. Siis, miten se on tehnyt tehoja? 3 maalia playoffeissa plus 3. Mä annan chanssi. Nyt pitää vaan toivoa jotain. Pitää toivoa jotain ihmeellistä. Mä laitan Kapasen kolmoseen, me otetaan Suomi-kemiat tosta noin. Jos tää Suomi-kemialla ratkeistaan. Mä laitan Levin maaliin. Devon Levi, joka oli aivan isäntä niinku Vegasia vastaan. Noniin. Laitan vaan se, että pyöritä ylintä kahta. Mä en usko, että sillä on kauheasti väliä, koska toi... No joo, no itse asiassa. Nyt kun sanoit, niin itse asiassa joo. Mut kun meidän kakkosen neloskenttä on ihan saman tasoisia. Pelisuunnitelma, parhaat kentälle, ja jakaminen. Joo, top 2 pelaa. Hyökkääjät ja panostus parhaisiin. Se on... Minulla ei mitään väliä, vaikka sulla ei ole epäilyksiä. Mulla on joo, mutta aika monella epäilyksiä, kun se McDavid on. McDavid on loukissa. Game 3. Mut hei, päästiin kotikentälle. Ehkä jotain, ehkä joku kotiyleisö antaa jotain toivoa tähän. Noniin, ensimmäinen erä. Ei me voiteta peliäkään tässä sarjassa. Missä on Connor? Mutta tää kertoo, kuinka kaukana me ollaan Coloradosta ilman Connor McDavidia. Toinen erä. Hetkinen! Bouchard, Wallman, Haiman ja Brock Nelson. Hetkonen! No niin, nyt hoidetaan. Meillä on 10 vetoa enemmänkin. Taistelkaa nytte. Jotenkin jollain ihmeellä, jos niinku otettais tää nyt tästä näin. Ei Colorado YVlle. Nyt pois sieltä boksista. YV. Ei taas YV. Ei. Vitsi jotenkin ahdistavaa. 4 minuuttia. Tuleeko tasoitus vielä? Onko Leon Draisaitl? Viimeinen minuutti. Noin. Ja sarja on. Sarja on 3-0 Coloradolle. Se taisi jatkatella siinä. Mitä me annetaan? Viimeistä. Me johettiin kyllä laukauksissa. Mä luotan siihen nyt. Mä laitan Hopkinsin kakkosen keskellä. Pieniä muutoksia. Me voitettiin laukauksissa. Ehkä se... Mä laitan Kapasen laita. Eikö Roslovikilla ole paremmat aloitukset? Sekin osaa pelaa keskellä. Joo, itse asiassa toi on fiksumpi. Kapanen ykkösen. Onko? No hei, nyt ei ole mitään menetettävää. Otetaan Kasperi Kapanen tuohon ykköseen. Eihän tässä niinku, siis mitä väliä tässä kohtaa. Me ollaan 3-0 häviöllä meille Connor McDavidiin. Me voidaan hassutella nyt aivan täysin tää rosteri. Tolvanen ja Kapanen siellä Draisaitlin viereen. Hovardi menee kakkoseen. Henrik Roslovik, joo. Lähetään vaan kokeile. Sitten Bouchard Olesiak. No pakisto, mä pidän ton saman pakisto. YV, no meillä on kaikki täällä näin. No YV ei oo kyllä toimi. Mä laitan Kapasen tällekin. Kapanen nyt. Ehkä Kapanen elää siihen potentiaaliin, mikä sit luultiin niin 2015-16 silloin, kun se dominoi. Levi jatkaa maalissa. Me mennään sillä nyt loppuun asti. Noniin. Kamo. Vieläkö nousta? Onks kellään mitään toivoa? Minuutti kerralla. Kausi on katkolla. Ensimmäinen kausi. Talvipallon katkolla. Kuka tietääkään, mitä tää sarja olisi voinut olla Connor McDavidin kanssa, mutta se on turha jossitella. Miten me ollaan näin paljon tällä jäähyllä? Mä en niinku ymmärrä. Joo. Siis me ollaan koko aika aaveella. Hei, pois sieltä boksista nyt, herra jumala. 4 minuuttia. Nurse ykköspari. Kaiken näköisiä suunnitelmia siellä on chatissa. No ja toisen erä. YV! Ei. 10 vetoa meillä vähemmän. Mä en muista milloin mulla on sarja, niinku usko ottelusarjan voittamista kohtaan ollut viimeksi näin heikko. Nyt on kyllä. Ja Brent Burns. Chewbaccakin tulee sieltä. Viimeinen erä. Onko nyt jengi voi antaa kaikkensa sinne. Jättäkää, jos teillä on nyt jotain. Mutta me ollaan siis vaikka paras pelaaja loukkaantuu, ei meidän pitäisi olla näin kaukana
näin kaukana Coloradosta. Siis oikeasti, kyllä meidän yksi peli olisi pitänyt voittaa. Kyllä meidän yksi peli olisi pitänyt voittaa. Siis kun Colorado niinku tuhos meidät aivan täysin ja näin. Siinä oli ensimmäinen kausi. Olesiakin loukkaantui, sillä ei enää mitään väliä. Nyt se kissa pöydälle. Mikä on kissa? Mikä on joukkueen heikkous? Ensi kaudella veskari vapaata markkinoilta. Joo, kyllä ensi kaudelle mennään isolla. Katsotaan vielä sarjan loppuun. Tai kauden loppuun, että ketä siellä on kuka voittaa Stanley Cupia. Noi palkinnot voidaan katsoa pistepörssikin, mitä me ei katsottu. Edmonton-pelaaja ei voida ottaa kokoonpanoon. No varmaan se McDavid olisi nyt sitten siellä, joo, Colorado Avalanche Stanley Cup-mestari. Se on siis just näin. Siis toi on aivan käsittämätön joukkue. Siinä draftissa se Wallman pois. Joo, nyt hei, GM Tammen päälle. Chattia kommentteihin sitten liven jälkeen, niin kertokaa mulle, mitä te tekisitte tälle joukkueelle. Tää on vaikea joukkue, kun ei ole isoja muutoksia, mitä voi tehdä, mutta Haiman oli meidän paras pelaaja playoffeissa. Haiman oli ihan sairas McDavidin kanssa. Pusardi. Nyt katsotaan ihan playoffeista, kuka ei suorittanut. Kenestä niinku Roslovic -6, Ekholmi, Draisaitl, Nurse -5. Pakisto, jota mä kehuin koko kauden, niin ei sit suorittanut loppujen lopuksi. Maalivahit oli mun mielestä hyviä koko kauden. Ei me jääty veskareista kiinni. Levi oli ihan hullu se ekan rundi. Höferkin oli ihan ok. Ei nyt mitään ihan tykkitilastoja, mutta mua kiinnostaa nähdä, miten Höfer ja toi Levi kehittyy. Että mitä mä teen näiden kanssa niin kuin tulevaisuudelle. Mutta näin, sitten katsotaan vielä palkinnot. Draisaitl vaihdetaan Austoniin. Stanley Cup Colorado, Dallas President's Trophy, Clearances Campbell Colorado, Philly, Princess Campbell. Ai että kun olisi tullut ekalla rundilla se Stanley Cup. Artros Auston Matthews. Pitää muuten käydä katsoa toi ja Hartti Matthews. Mä en tiedä mikä tällä Matthewsilla simulaatioissa. Pikku teaseri. Matthews voitti aika monta näitä tossa mun sunnuntai-videossa, kun mä simuloin Kevin McKennan ura. Makari, Jamie, Lady, Makari James Norris, paras pakki, Calderi Levushinoville, Conn Smythe McKinnonille, Vesna Knightille. Okei, mielenkiintoista. Mutta Chicago oli kakkosena runkosarjassa. Ei ne ilman hyvää maalivahtipelistäkaan saa tehtyä. Selkeä Aholle. Sytyn. Ja Ted Lindsay Matthews, Maurice Richard, Auston Matthews. Näin. Sitten pelaajatilastot. Ja otetaan tästä näin. Katsotaan toi koko liiga. Että missä, jos täältä löytyisi jotain scoutteja. Matthews, 52 maalia, 107 pistettä. Pitäisikö mun, hei, tässä on toinen kysymys chatille. Pitäisikö mun laittaa se simulaatio, niin kuin maalimäärä simulaatiossa korkeammaksi? Nämä pistemäärät tuntuu aika pieniltä mun mielestä. Mutta Matthewskin 52 maalia, et en mä tiedä, ehkä tää oli vaan ohikausi monelle sitten. Mutta joo, tommonen pistepörssi tällä kertaa. Mä voisin katsoa noi pakit vielä. Makarihan voitti Norriksen Hyski, siinä vajaa piste per peli. Ja katsotaan nyt vielä maalivahit, mä yleensä näitä kattelen, mutta Spencer Knight oli kyllä 92,5% terve. Mutta hei, siinä oli Edmonton Oilersin ensimmäinen kausi. Kertokaa kommenteissa, mitä mieltä olitte. Tää jatkuu sitten ensi viikon keskiviikkona. Ja nähdään huomenna kisastuuden parissa. Suomi vastaan Itävalta taisi olla. Noniin, ei mitään. Hyvää loppupäivää kaikille. Kiitos kun katsoitte ja näkemiin.